Hyvää iltaa, Suomen kansalaiset. Arvakkaapa, mikä päivä tänään on, saatana. Tänään on stauppupäivä. Pitkästä aikaa. Hyvä tulla takaisin pelaamaan, kun on päivityspäivä ja pistetään uusia hevosia. Yllättävää kyllä, aina mun streamit näyttää tulevan silloin, kun tulee vaan uusia hevosia, mutta mitäs sillä nyt väliä? Edelläkin. Siis tää musta on niin hienon näköinen, mutta mikä on tämä häntä? Mikä on tämä olevinaan? Miksi se on valkoinen? Tai enemminkin, että miksi sillä ei ole valkoista sitten muualla, jos sillä on valkoista niin kuin hännässä sille. Vai? Miksi? Se on muuten niin hieno näköinen. Hei. Hei. Eihän nuo television äänet kuulu. Ei. Hyvä. Ainakaan mä en kuulu. Okei. Okay. Tää häirittää mua täällä vähän, mutta ei saa. Pikku vikoi. Jep. Jos täällä kattelen näitä, on sille, miksi tuo musta, miksi tuo häntä, miksi? Se on muuten niin hienon näköinen. Mä haluan sen. Mä. Miksi häntä valkoinen? Että se on vähän semmonen erilainen. Kun sen ei tarvi olla. No, niin. Ruske on kyllä ihan mukava, semmonen niinku, no, perusruske. Joo. Missä mulla on? Mä täällä, no niin. Mä en kyllä yhtään tykkää tästä, mikä tää nyt on, strawberry ruanista. Se ei vaan joo. Niin. Boring. Se on vähän meh. Aika paljonkin meh. Mm. Miksi mä otin pika? Mä olin silleen, okei, okay, port pintaan seuraavaksi, kun siellä on se palomiin varmaan. Ja mä otin pikapin, mutta kun mun kotitalli on nyt täällä ranchilla, niin liikuin ehkä 10 metriä. Toimi. Mun piti mennä puhumaan Joshille, mutta mä oon niin tottunut siihen, että mooriin pääsee sitten vaan silleen. Saatan. Kun nyt ei pääse. Ei enää. Silleen, oi voi. No, tämä kaappi on ihan epäjärjestyksessä ja mä en tykkää tästä. Onko se vähän sotkuin? On. Pitäisi vähän jotenkin siivoilla omaa kaappia, mutta ei jaksa. Ei sitä aina jaksa. Ei tarvi jaksaa. Pienoinen hetkinen mä... Se on pinteli tuolla. Täällä on pintelit. Pistää sun ääntä vähän korkeammalle. Jee, mulla on uusi mikki, niin tää on vähän hiljaisempi. Jossis. Mä tunnen small bean, joka on vain hiljaa. Mä oon sen, mä tarvin tuon. Tämä on sinistä. Se nyt sitten näkee, että miltä se kuulostaa streamissa, mutta eiköhän se riitä, että mä ainakin kuulen sut. Joo, eiköhän. Jos se ei riitä, niin on kyllä jo kumma. Niin. Ei ainakaan tähän mennessä kukaan tullut valittelemaan mitään, mutta... Mutta ei kuulu. Ai et. Tää palomiin on kyllä niin nätin näköinen. Mä oon niin iloinen, että ne lisäs se heti tässä ekassa patchissa. Olen iloinen, että se musta tuli. Mm. Vaikka mitä vielä vähän odotella. Lauantaina sitten. Miks tässä pitää olla tää aita, mä en näe sen päätä kunnolla? Jassa. Mm? Ei kun sen päätä ei näe kunnolla, kun tossa on tuo aita eessä, mutta... Niitä ei muutenkaan näe kunnolla, kun ne on niin pieniä ja kaikki on tiellä. Niin. Mm.
mä en tarvi tähän pitteleet, tähän asuun? Mitkä housut? Tuo on vähän tolleen meh. Onko se vähän meh? On vähän meh. On vähän meh. Meh. Ruskeat ei sovi. No se aika täydelliset. Lisää housuja mun vaate. Ei ku tähän backpackiin, mikä inventori onkaan. Ahaa. Sitä ei tarvinnut kauaa miettiä onneksi. Hevosen nime. Kerrankin ei tarvinnut miettiä kauaa. Crazy mikä Diamond. Koska mä oon just kattonut tota, mikä se nyt on, Jojo's Bizarre Adventure, missä on hahmo, jonka nimi on Crazy Diamond, olisi lähiä. Ainakin jos mä muistan oikein, voi olla, että mä muistan väärin, mutta... Mä en tiedä koko asiaa. Miksi tää on inventory-logo? No niin, kiitos. Onko mulla... Ei. Joo. Taas aika solid. Olisiko solid? Tää on hyvin sininen. Tai siniruskea. Tähän kyllä musta kypärä ei kelpaa. Tää on ihan täydellinen. Onko? On. Mutta. No mu. Nyt kun vielä muistais, että missä mun hyvät hevosen kengät on. Sinäpäs kuulut nyt oikein hiljaisesti. Voisin ehkä vähän korottaa ääntä. Sori. Ei mitään. Äänet täällä pienellä. Kyllä mä tätä hyppään. Pelottavaa. Habuelolo. No, on kyllä. Ehkä tää on ihan... Sitten missä tuo ja tuo. Ei oo näin vaikea löytää hevosen kengät. On. No joo, ilmeisesti on. Sieltä löytyy vähän paremmat. Mulla on ihan hajukäytä, missä ne mun handmaidit on. Mä vähän silleen sos. No. Ehkä tää on nyt ihan jees. Mä en oo hoitanut mun heppuja. Koska... Missä on heinää? Vettä. Ja nuo. Koska mä en edes kanna näitä hevosenhoitotavaroita inventorissa enää. Sen verran ihan vähän tulee käytettyä. Joo, mä käytän niin vähän. Sugar boy. Sykeri sokeri. Kyllä. Mistä hevosella on tämmönen onnen asia tuossa hännässä? En tarvitse sitä. No. Haloo, nousse sen selkään. Ei jumalauta! Miten sopisiko tähän paremmin ruskea huova? Saddle bed. No, näyttäisi aika hyviltä oikeastaan. Tässä on vähän liian täydellinen tähän. Pitäisikö mä ostaa tätä? Valintoja. Mutta S-tä kun JS on kuitenkin vähän sen. En mä tarvi tota, se on turha. Vielä joku paita tuohon, niin se olisi aika...
Niin, pitäisikö itsekin vähän jotakin syödä tässä samalla? Varmaan olisi ihan hyvää pitää itsensä ravittuna. Voisin lämmittää sämpylän pieni hetki. Ujuna sämpylöitä. Kyllä vähän tuskaa löytää jotain sinistä, joka sopisi just tuohon turkoosiin, mutta toisaalta mä haluan löytää kans semmosen. Anna mulle jotain, please. Olisi muuten varmaan ihan hyvä, jos olisi samaa sävyä tuo sininen, mutta... Eikä tää oli kuitenkin aika hyvä tää... Mikä tää nyt onko? Menee hyvin näiden farkkujen kanssa. Näihin ei ollut hanskoja ollenkaan. Nyt alkaa jo näyttää vähän joltain. Piti ostaa se paita, jumalauta. Sille hetkinen, mikä puuttuu. Paita puuttuu. Satana idiootti. Näin, ja nyt me saadaan laitettua täältä vähän kaapista vielä ekstraa päällä. Nyt vaan se, että löytää sitten sopivat hanskat. No, että sopivat kengät ja hanskat, mutta kengät löytyy joo. No, täydellistä. Siinä meillä on meidän koko asu. Ja hyvältä näyttää. Kamera on kyllä vähän kaukana hevosesta, mutta oh well. Sanotko field of view ja vähän lähemmäs. Mä en tajunnutkaan kahtoa nyt tosta hatusta. Ei saa mitään. Semmähän ei käy päinsä. Liian tumma. Ei saa mitään, muuten se olisi ollut aika hyvä. Tuo näyttää aika hyvältä. Pistetään tuo ja jiitetään tämä jonnekin hevon hirsseis. Ja nyt meillä on lähemmäs kisakama ja totta kai näistä ei saa mitään. Jumalauta.
itse asiassa. Menet sinne selkään, kiitos. Täällä oli kuitenkin ne vähän sinertävät. Näin. Mä en tiedä, mitä noiden juttelu kuuluu tässä, mutta... En mä kuulu yhtään mitään, mutta poikas johtui siitä, että mä en tiedä, ketä täällä puhui. Laura, ihan oikeesti... Tämmöstä. Tervetuloa tänne. Hyvä, kun ostin niin kun satula ja suitset, niistä ei saanut edes mitään plussia. Oli vähän silleen, että no mitäs vittua. Mitäs pylly. Minä tulen nyt tallista. Jee. Yeah. Mutta mulla vähän, onneksi mulla oli SCT. Kuitenkin sen verran, että ei niinku pahasti tunnu missään. Joo. Missä olet, lapsonen? On tallin, tai tämän Starshine tallin edessä. Minäkin olen täällä. Where is you? Siinä on hän. Hello. On se söpö. Se on aika söspö. Söspö. Mutta joo. Kiitos kysymästä. Karanteeni menee ihan hyvin. Oikeastaan mun elämä ei ole muuttunut. Ei mene. Mun elämä ei ole muuttunut juuri ollenkaan karanteeni takia. Mä en poistunut muutenkaan pois kotoa. Koulu on vain kokonaan kotona ja se on todella raivostuttavaa. En tykkää. Joo, voin kuvitella, että vähän raivostuttavaa. Onneksi teillä ei ole koulu. Onneksi itsellä ei ole kouluun. Oispa itselläkin niin, että tosin en mä sitten toisinaan ei tekisi mieli. Mitä tää on? Kesällä on koulussa. Nyt oli. Nopeasti ihan tästä se tarkista. Ne on 950 asseita. Niin kuin aika monet kaikki on. Silleen kaikki uudet melkein. Hyvännäköiset. Hyvännäköiset. Tämä on vähän hassu, että tuo hevosen niinku selkä liikkuu ihan hirveästi, mutta hahmo ei liiku juuri ollenkaan. Se ei niinku liiku sinne. Hahmoja saisi kyllä päivittää. Ja tämä niinku hahmo ei liiku ollenkaan. Mutta tuossa niinku näkee, että tuo satula niinku heiluu ja muuta. No saisivat kyllä päivittää näitä ihmisiä vähän. Kyllä niin nämä niin animaatiot on itsessään hyvän näköiset. On hyvät, joo. Eikä tää ravii silleen, Se on niin hieno. Se on tää on tämmönen, Semmonen yrittää olla lisätty ravi, mutta se ei oikein toimi. Tätäkin tämmönen niinku liian, selästä liian kaareva. Näyttääkö se niinku oikeesti se liikkuisi puhtaasti. Ja sitten varmaankaan se, että se on niinku sen normiravi, niin sit se ei niinku oo semmonen oikee lisätty ravi. Niin. Ei meillä mikä tätä ravia on vaivaa. Tällä... On tällä silleen vähän valkoista tossa toi yhdessä etujalassa, jossa ei oo sukka. Niinku vähän se valkoista. Ne ruunun raja, ruunun raja mikä onkaan. Te asuu kyllä näyttää aika hyvältä. Tykkää. Kyllä. Mä otan niitä uusia kamoja. Erittäin innoissani. Mä aika läheltä lipoa, ettei potki omia nilikkoja. Joo. Kuuluuko minun ääni? Kuuluu sinun ääni. Ai että tää laukka. Halo. Halo. Kuuluuko? Kuuluu. Joo. Hyvä. Hyvin kuuluu. Hyvä, hyvä. Mä oon tällä hetkellä Apricot Harborilla, ollaan oltu jo jonkin hetken aikaa. Mä oon kanssa Apricot Harborilla, mä oon vasta kirjautumassa peliin, tai siis sitä lataa vasta tota. Siis me ollaan oltu aika lailla siitä asti, kun on tää server tullut. Niin. Tää muistan.
Mä sain tänään oppikirjoja itselleni. Oi pojat. Ui ui. Palkanlaskennan kirja. En ole vielä edes vilkassu, että minkä näköinen tää on. Täällä on, mutta niinku tää hyppy ei näytä yhtään siltä, että se niinku... Joo. Se ei yritä. Oletteko te ostaneet yhden asian? Joo, en mä no. ostin. Okei. Okay. Mulla puuttuu 30 sarkoisia. Raivistuttavaa. Tää on ne korjaston otsatuka. Muista, että mä katsoin siinä trailerissa, katsoin, että se otsatukka meni siitä päästä läpi, mutta ne on korjannut sen. Aika se kun se pomppii tolleen poing poing poing. Mm. Aika mielenkiintoisen näköinen tää mun palkanlaskennan kirja. Ei oo koskaan aikaisemmin tämmöstä kirjaa ollut. Nice. Nice. Täällä ei ole mitään muuta kuin tehtäviä. Mulla on alkaa epäilyttää, että mä en oo tilannut oikeeta kirjaa. Voi ei. Se olisi kyllä aika paha. No, joo. Tää hahmo liikkuu tässä selässä vähän oudosti tässä kiitolaukassa. Oo, missä mä olen? Mä sukkakin syö. Mäkin oon tekemässä ruokaa itselleni. Joo, mä syön vielä kun ehtii. Vähän niinku pomppii siinä. Missä tuntuu, että se vaan niinku heiluu siinä, että sillä ei ole sitä sapainoa. Niin, niin se just, että se menee sille ees taas, vaikka se pitäisi olla silleen, että sen jalat liikkuu. Se tässäkin. No siis se on enemmän just sitä, että se ei... Myötä. Se on niinku hahmon animaatioista kiinni eikä hevosen, koska nää liikkeet on muuten aika hyvä. Joo. On se kyllä aika söpö. On se söpö. Entä Palomin on just siitä hyvä väri, että sille menee hyvin kaikki eri väriset, ehkä varusteet. Teikö mustille ei mene ruskeat varusteet juuri ollenkaan? Mä ostin itselle sen mustavalkoisen, se, mikä se oli viimeksi, tuli niitä hevosia sinne Jorvikkiin. Joo. Niin sen ostin ja tota, nyt mä oon rupenut katumaan sitä, että mä ostin sen enkä sitä ruskeata. Koska mun mielestä nyt kun on pitempään katsonut sen hevosta, niin se ruskea on paljon paremman näköinen. Joo. No. Ja välillä tulee tommosia katumisostoksia. Aa. Joo. Tämmönen lasku. Mä laukassa näkyy. Kävin tänään semmosella kevyellä lenkillä. Tota... Tuli. Katsotaas paljonko tuli. Mistäs mä näen? Tuoltahan mä näen sen. No tuo ei pidä paljonkaan. Se kissa huutaa. Kissa haluaa vain huomiota. Tai sit sä haluat vaan ruokaa. Joko tai. Eikö se sama asia? No on vähän joo. Niin, mä kävin tosiaan lenkillä, niin tuli kevyet 21 300 askelta. No oi, oi. Niin. Siinä on muutama askel. Tuo pyöriminen on kyllä ihan vetun hyvä näköinen. Mitä? Pyöriminen näyttää hyvältä. Hahmo ei näytä siltä, että se olisi yhtään siinä mukana, mutta... Se mua ärsyttää, se näyttää niinku perunasäkiltä. Kaikki on nyt sun ympärillä, koska höö, sulla... Oo, oh, tää peruuttaa niin nopeesti! Niin se peruuttaa niin nopeesti! Mitä helvetti? Onko... Peruutat nopeemmin, kun minä kävelen. Onko mulla on viivalaama, mutta... Mut silleen miettii, että tää on yksilevellinen, silleen, holy shit. Kuvitellaan, miten nopeasti se menee 15-levellisenä. No ikoa. Se on silleen nyon perkele. Jokissa. Mitenkö kato, niin tää vahmo ei niinku ole yhtään mukana siinä. Kun se kattoo tänne taakse tolleen, höhöö. Silleen, anteeksi vahmo, mitä mitä? Yhdessä kohdassa aiemmin, kun mä tein sen, niin se teki se tiedätkö, taputusanimaation samalla. Tiedätkö, että se taputtaa sitä
mikä tää on kaulaa. Joo. Niin, niin silloin se näytti ihan hyvältä. Joo. Tuo mua ärsyttää, koska jos sä teet mitään piaffia tai esimerkiksi käyntiä tai tuota, niin se hahmo ei oo siinä mukana. Vaan se vaan niinku taputtaa sitä hevosta, että hyvä, hyvä, hyvä. Mä ärsyttää se, koska mä haluaisin, että se oikeesti niinku ratsastaa sitä. Se niinku ei. Tällä hetkellä hahmo näyttää vaan perunasäkiltä. Tykkään tosta, että se pyörii niinku takajalan päällä. Ja se oikeesti vissiin tekeekin. Tai silleen se kuuluu tehdä. Niin. Ja se oikeesti liukuu tossa pysähdyksessä. Se ei oo niinku normaalisti, että ne joskus liukuu, joskus ei. Kun mä just ajattelin, tiedätkö, ennen kuin osti tai tiedätkö, kun sai, näki sen videon, niin oli silleen, että voi vittu, jos ne tekee silleen, että se vaan joskus liukuu. Joo. Tää nyt ei liuku ihan hirveästi. Niin se just, että se olisi vaan, että ehkä se tekisi sen animaation, mutta että se ei liikkuisi eteenpäin ollenkaan. Ja tossakin se liikkuu ihan kunnolla, vaikka joo. Mä teikö teen... Meit hitaasti. Niin, tai hitaan palkka. Niin. Siinä tulee sitä momentumia ihan kunnolla. Ja nehän on vaan paikalla. Jee. Niin kuin hyvän näköinen, että siihen verrattuna, miten suuri pettymys se Knapstrumperi oli, niin tää on kyllä oikee. Mä en edes ostanut sitä. Mä ostin yhden ihan vaan, koska se näytti hyvältä, mutta... Mä en. Ainakaan miksi ne ei voinut käyttää samoja animaatioita? Tai ihan sama, vaikka ne olis muilta hevosilta, mutta ei se jotain, että... Miksi Andrea, koska... Niin silleen, että miksi kaikki on niin eri asia. Homma, että Palomin on tosi suosittu. Mulla ei oo yhtään... Ruskeita on vähän, näen ehkä. Jep. Tai mustaa. Eikö niitä puhutte siitä uudesta radusta? Joo. Aivan. Toi on tuo. Kyllä mä uskon, että ihmiset tulee sitä mustaakin ostaan. Mä ainakin. No niin. Niin, tehdäänpä herradoi. Tässä kun tehdään nää tämän päivän. Nämä pallet racing. Näet tuntuu hyvältä, kun tää kääntyy niin nopeasti. No jep. Tämä on huono asia. Miksi tää kääntyy näin nopea? Kääntyykö se joka paikassa? Ei. Se on vaan tää rata. Ei, mulla ei oo vielä sitä, mutta mä säikin, että hevonen kääntyy näin nopeasti. Joo. Tottunut siihen, että se tinkeri ei käänny vielä niin nopea, kun se on vajaa levoista, mutta mulla on tää 15 leveli. En tiedä, johtuuko se siitä, että tää on hitaampi, mutta tää kääntyy ihan saatanan nopeasti. En tiedä. Tai sit se voi olla, että ne kääntyy vaan muuten vaan niin hyvin. En mä usko, että ne niin paljon sitä miettis. Ei koskaan. Sille tullut. Let's Be Real Star Supply ei ois miettinyt niin pitkälle. But you never know. SS voi yllättää tai sit hyvällä tai huonolla tavalla. Jep. Siis mitä miettinyt? Siis sitä, että nämä Amerikka-kortterit kääntyis nopeammin näissä kisoissa kuin muut. Ja muutenkin kääntyis nopeammin. Mutta se onneksi ne ei, koska se olisi aika... Se olisi bullshit. Mä en osais ohjata sitä. Se kyllä vaatis aikamoista opetteluja. No jep. Mä en. Ihana saada ruokaa. Toi ei, etter namu. Oi, että Nam sano minä, joka kävi hakemassa grilliltä ruokaa. Nam. Vois. Tekis kyllä mieli itekin, mutta ei, nyt ei. Mä meinasin tilata ensin itselleni ruokaa. Anteeksi, mä keskeytin. Ei mitään. Mutta sit mä tuumasin, että mä kävin eilen hakemaan koululta ruokaa, niin mä voin tehdä. Nice. Nois.
Mä ruokeen. Pitäisikö mennä logata ulos, koska ja mennä hakaamaan simssiä vielä hetkeksi. Pystyy vaan pahoinpitelee simssejä. No, hakkaamaan sitä niin, että saan rakennettua vähän paloja. Miksi ne uudet raset ei näy kartassa missään? Ei mitään tietoa oikeastaan. Ei mitään tietoa. Kai ne on vaan, että SSO ei jaksa. Laiskat paskat. Kyllä kun tässä niinku, täällä tiellä on yksi tämmönen rengas semmosesta hevosvaunusta ja sitä, sen läpi ei voi mennä ja se on vaan tässä keskellä tietä. Tai melkein keskellä tietä. Niitä on kaksi kappaletta täällä tälleen tien sivussa. Sillä on teeksi kolme pas. Miksi on neljäs? Hei, sinä harakka! Harakka, perkele! Aika söpö. Onko söspö? On se vähän söspö. Voi kun se on tommonen tyy. Tää kyllä liukuu kauas. Mm. Jotta saa barrel racingissäkin melkein aitaan kiinni. Silleen apua lol. Asos. Itse kun melkein näkeekin jotain täällä. Aurinko paistaa niin kirkkaasti. On hän. Meillä on täällä pilvestä, meillä ei paista aurinko. Meillä paistaa, ei paista enää. Paistaa, ei paista. Puoli pilvistä. Toi on varmaan musta tää ensimmäinen. Sitten on ruskea. Tuo ruskeakin on kyllä aika nätti. Ja se on hyvä semmonen niinku perusruskea. Se on ihana, kun sillä nuo jalat on oikeesti niinku pitkä sukka, mutta mua häiritsee, että ne on tehnyt sen tolle, että se vaan melkein yhtäkkiä vaihtuu toi väri. Eikä silleen järkevästi. Joillakin ne osaa tehdä ne vaihdokset oikein hyvin. Että... Esim. Tällä, mikä tää on tää... Tämä... Akalteke? Ei, kun tämä toinen kolmas väri, se... Eikä tuon tuo vaaleampi ruskia. Niin sillä on hyvin tehty ne. Niin se. Niin minkä se... Peura osti näistä? Balominon. Se oli niinku heti kun mä näin sen, mä olin silleen, että jäs, ton mä ostan. Ei tarvinnut kauaa miettiä. Hauan tänne pitää sen ruveta kouluttelemaan. Eli se on näistä toi vaalein. Joo. Joo. Ainut, joka oli siellä pintassa. Pintaponi. Pintassa? Onko sielläkin tämmönen? On siellä se palomiino. Palomiino on siellä ja kaikki on täällä. Mä menen sitten katsomaan sen. Mitä palomiino on? Mä ajattelin, että näitä on vaan tässä ranchilla, mutta mä menen sitten katsomaan vielä pintaa sen yhden. Ja mähän sanoin, että palomiino on kaikkein suosituin. Siinä on Tartsan. Missä meni? Mitä? Menit ohi. Siinä on Lauren. Lauren. Milloinkohan se Ydryksen tanssikerho tulee? Niin mikä? No se tanssipaikka. Mä oon Ydryksen tanssikerhoksi. Koska... Onko sun nää... Mitkä nää nyt on? Reinit? Reins? Menee kaulasta läpi. Oh no. No ne on mennyt kyllä aina. Joo, mutta ollaan niinku yhtä kapea kaula kuin akalilla. Tuon mä kyllä ostan heti. Koska jos katsoin, niin tälläkin menee läpi. Crazy no, siis down. Tällä menee, sillä ei mene silloin, kun se seisoo. Tällä menee silloin, kun tää vaan seisoskelee. Joo. Olisiko hyvä nimi? Crazy down. Kyllä. Joo. Se Aban nimiehdotus Sugarboy on kyllä hieno. Maini. Lempinimi Sukka. Sukkaboy! Mulla ei ole tarpeeksi kalaa. Pitääkö olla kalastamassa? Tää? Tämä on heideitä. Teekö mä kasko, tää liikkuu vähän samalla kuitenkin, kun se tekee ton. Onko down niinkö D-A-W-N, niin onko se niinkö aamukoitta? Vai ilta? Semmonen niinku ilta-aurinko. Jos se on D-A, niin se on... Niinku aamu. Joo. Kyllä se sitten on niin. Joo, se on DA.
vehnäkin. No yksi vehnä. Kaikki no niin, sinulla on uusi hevonen, onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Onneksi. Jee. Jee. No niin, antakaa mulle mun fishburgeria. Kalaburg. Kyllä. Mitä muuta mä tarvin? Tota hitsin sokeria. Pitää kasvattaa ruokaskriin. No tuo on kyllä aika paha, että Starrideri loppuu. Oh shit. That's not fun. Ne tuntuuko pahalta? Kyllä tuntuu. Kyllä. It's over! Sitten sille pitää löytää länkkäkamat tietenkin. Mm. Ota ensi viikkoa. Mulla on ihan hyvät länkkäkamat, mutta mä haluan ne uudet. Koska tämmöisessä saat olla hienoja ne muutenkin ne suitset. Koska uhnam. Tuleekohan ne suojatkin? Kyllä mä uskon, että kun katson, niin Joshilla on ne semmoista avoimet suojat. Jossakin tuntuisi, että olisi tulos, niin tulisi nyt noitten uusien mukana. Itse ostin niinku varusteissa vaan satulahuovan, koska se näyttää hyvältä, mutta mä uskon, että mä ostan tehkö ne hakamore ja sitten siirrellaan satulaa sitten, kun ne tulee. Tässä valittaa assessori tuosta sens, toi, koko ajan sensa kaikki, ihan normisanatski. Mihin rotta se heitti se hevosen? Varmaan sen ei talli. Ei ne muualle. Ei oo tallissa. Kato sieltä laitumelta. Hei, nyt mulla ei hirveä. Mitä tänne? Hyvin lähtee tää peli käyntiin. Mukaan vaan. No nyt. Nytkö löyty? Ei vielä, kun mä sain vasta hiiren toimimaan. Ai. Kohta mennä vaihtaa vaatteita ja sitten lähtä. Talleilu. Kyllä pääsee hyppäämään. Toivottavasti vaan Pekolla, koska... Pekko. Pekka, no poika. Nyt! Nyt löytyy. Nyt löytyy heppa. Joo. Jei. Heputin löytyi. Hepuli hopuli. Kuka laittaa chatti? Jolla ei ole rooleja ollenkaan täällä meidän striiminurkassa. Onko? Ei kunhan. Tuli juuri tänne läntäsi ihminen. No mutta. No mutta. Kukas tänne? Tää pasta on hyvä, mutta tätä voisi olla vähän enemmän. Ei lähde nälkä. Pastaana. Hei, onko tuo reppa vai muutto? Ui ui. Onpa hieno talo. Wow. Me ollaan katsottu äitin kanssa tota reppa vai muutto Vancouveria isen kivalla. Tota... Se on hyvä. Tai kauhealla raivolla. Pitäisikö mun lähteä? Kisuliini, katsuliini. Mitä? Lähdetään mihin? Kisuliini, katsuliini, laittois snappia. Siis mitä lähtee tallille. Niin. No silleen, mihin helvettiin sä nyt lähet, jumalat? Et me mihinkään. Antakaa mun vain päästä. Mene heppailemaan. Anteeksi, iskä soittaa. Moi. Mitä asiaa, iskä? Mitä asiaa, iskä? Mitä, äiti? Yleisessä, ei kun sanot sen, että... Mitä? 4 henkisellä. 3. Juu. Meillä on... Joo. Kiva. Kun molemmat alkoi huutaa porukalle samaan aikaan. Niin. Ei kun tuolla neljä... Siis, oliko se jotain 400 neliötä 3 henkilölle, niin...
Herran jumala. Jep, kanadalaiset. Oi pojat. Tuliko joku vai lähtikö joku? Tuli. Laureni tuli. Löydän. Hei, mulla on viesti opettajalle. Joku kaipaile. Pilsan opettaja kaipaili jossain vaiheessa, mutta ei kaipaile enää. Tää varmaan sulkee tää Simskin täällä. Harmittaa, kun nyt Starrainen loppui just kun nää hevoset tuli. Ja se kyllä niinku ajoitus kautta 10. Kyllä. Meillä on tahan, siis kentän tallikin on nyt sulana ja tai siis varmaan saadaan käyttöä jo ensi viikolla. Hmm. Että tota, nice! Nice. I'm really happy. Pääsee ulos paratsastaan. Mä olisin oikeastaan käydä kahtoon tälle jotain pinteleitä. Käy katsomassa. Mä en ollut ihan varma, että mä ottaisin sille mitään, mutta nyt se näyttää vähän siltä, että se tarvis ehkä. Hän kaipaa pinteleitä. Jep. Eiks näitä joitakin hevosten animaatioita uudistettu, vai? Niitä on korjailtu vähän, kun on ollut bukeja ja tämmösiä. Silleen vähän kerrallaan. Näin mä ainakin tajusin. Nimittäin tää Trakehnerin ravi on aika erilainen. Se on siis, mä en ymmärrä mikä takia se on nykyään niin matala, leveä tai niinku pitkä ja kaareva. En ymmärrä. Koska ihmiset on valittanut siitä, mutta ne ei oikein tajunnut sitä, että se näyttää tyhmältä sen takia, että se näyttää lisätyltä. Se menee niin pitkänä. Ja sit se on muutenkin tosi matala verrattuna esimerkiksi laukkaan, kun laukassa se on paljon korkeampi. Ja sitten ja niin muutenkin kun selkä on vaan niin karva. Sen pää niin kuin ei enää oo silleen hirveen matalalla, kun mennään ravissa. Mm. Niin, eikä se mua ei haittaa, mutta vaan se on vaan se, kun se on niin pitkässä muodossa. Oh my god, tässä on nyt tullut uusi jakso. Hillcrestin champ. Mitä nyt? Kyllä tällä niinku valkoiset pintelit sopii oikein hyvin, jos tää niinku silleen drilli tai western pleasure hevoks. No eiköhän meillä vaihdu heppa. Mä ainakin. No meillähän ilmoitettiin jo, että tästä tulee meidän drill heppa. Kyllä. Ja kyllä se nyt niinku on ihan hyvääkin, että mulla ei vieläkään meidän vestiäiden asua, mutta hups. Tätä sekin saattaa muuttua. Mustakin tuntuu vähän. Silleen, jos se vihreä on ihan hyvä. Mulla puuttuu ainoastaan tuo takki. Usko, että niissä uusissa tulee tietty varmaan joku semmonen, joka näyttää paremmalta. Niin. Saanko sanoa yhden jutun? Kerro. Mm. Mä syön kohta järkkäreksi juustokakkua, amerikkalaista juustokakkua. Nos. Mulla oli ei muuta kakkoa kuin mahkkapaloja täällä. Nyt ne on varmaan kohta syöty, mutta eilen tein. Mutta hei, mä nyt lähden. Yes. Näemme joskus. Hei hei. Näemme joskus. Hei hei. Mä niin monta kettuvit täällä kun. Mä huomasin just, että miksi mä oon pettynyt tähän areenaan vähän. No. Sinne se potkii ylös ruohoa eikä hiekkaa. Ah. Se on hyvin häiritsevää, että teki justiin tuon slidin. Joo. Niin sitten kahtoi, että mikä helvetti? Ruoho? Miksi? Enhän mä nyt voi laittaa ratsastussaappaita länkkäkamojen kanssa. Ihan hyvin voi, jos on tommoset pitkälahkeiset. No, mullakin on. Leveä lahkeiset, niin ihan hyvin voi. Mullakin on tämmöset enkkusapot. Mihin on mennyt minun bootsit? Hukka. Sitä paitsi musta tuntuu, että mulla on väärät housut tällä jalassa. No aikaisemmin ollut semmoset mustat, missä on. Ei nuo kyllä ainakaan. Niissä on semmosia nappeja tavallaan tossa sivussa. Mutta missä on minun bootsit? Ja jumalauta, missä bootsit? Onko sulla talli muuten missä nykyään?
Mulla on vielä tässä missä on tää tota... Ootas nyt, mikä tää on? Tämä... Oota nyt, oota sekunti, mä löydän sen sanan. Siis tää kartana. Aa, joo, et oo muuttanut mihinkään. En oo täältä. Mä vaihoin moorista tänne. Heti tänne uudelle tallelle, kun se tuli. Niin vaihoin mäkin. Mäkin meinasin vaihtaa. Päivä sen jälkeen olisi, että ei vittu, mä kyllä vaihan tänne. Mä en muuten olisi vaihtanut, mutta koska tuo Josh on tuolla ja siltä saa kyydin Moorlandi, oli silleen, jep, mun ei tarvi muuttaa ja mun noita koulutusrutiinia. No se on hei Rusetti. Mitä homo? Pitäis sunkin aloittaa pelaamaan tätä peliä. Tuut heppailemaan meidän kanssa. Kenen pitää aloittaa? Rusetin. Se on mun IRL-bestisi. Huutelee chatissa vaan sille, ei mene pois. You're embarrassing me. Embarrassing myself. Hyvä, tekee heti mieltä ottaa kuvia näistä, mutta sitten silleen... Tiedän, että nämä ei ole ne varusteet, mitä mä tuun täällä käyttää, niin... Mä en tiedä, mistä niitä rasseja saa. Tota. En niitä uusia. Niin. Ja tästä... Mikä tää on, tää ilmoitustaulu suomeksi? Haisevia heppoja. No vähän häiritsee. Ensinnäkin mä en näe mitään, kun täällä paistaa aurinko. Oletko sokea? Olen. Elämä sokaista. Siksi toisekseen mä en löydä niitä mun länkkäkamoja yhtään mistään. Mä joudun ottaa jotkut toiset kamat, ihan randomit. Mä käyn vaihtamassa hepon, kun tää on 15 leveliä, niin ei kehtaa. Ei kehtaa kouluttaa. Niin, ei turhaan tehdä sitä. Mietin mä yhdessä vaiheessa sitäkin, että jos mä olisin ostanut uudet länkkäkamat kokonaan sieltä, mutta mä yritän vielä hetken aikaa hillitä itseni. Joo, mä sanoisin, että oota ainakin ensi viikon, koska ensi viikolla tulee ne uudet. Niin, niin. Sitä mäkin mietin, että vähintään sinne asti. Hyvä, kun mä niinku möin niinku puolet mun hevosista, koska ne oli ihan kaikki niinku vanhoja modeleita, niin en mä nyt niitä halua. Ja mulla on myös ollut vähän semmoinen, että mä oon myynyt tosi paljon mun vanhoja hevosia, ehkä semmoisia, jotka on muutamaa rumia tai muuta, että niinku silleen just niinku vanhoja, joita ei niinku ikinä käy. Nyt on vain 6 jäljellä. Oo. Mä en oo myynyt yhtään. Ekkö? Mä en raaski. Herra näkö. Oi, kävisikö nämä tälle? Mua häiritsee, kun mulla olisi niinku treenattavana Snow Beauty, mutta kun se on Lusitano, niin se vähän häiritsee, kun pitää mennä länkkää. Nyt vaihtui väärä välilehti. Mulla olisi vai kui paljon. Hei, tsekatkaa joku, että paljon mulla olisi koulutettavia vielä. Heitä klubichatti jotain. Ah, joo. Näin. Kurkata. Mä otan Shettiksen alleni. Ihan liikaa mä tiedän, mutta kuin paljon liikaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ei ainakaan. 14. Plus tuo, mikä sulla on alla. Taas niin paljon. Itellä ei taida olla yhteen. Tiedätkö, mä viime viikon oikeastaan pelasin, tiedätkö, sille, että mä kävin melkein päivittäin tekemässä kaikki raset. Hei, Ampa! Hello! Moi! Hello! Sitten justi eilen sai 10 000 täyteen, oli silleen, no niin nyt voi jostain varasti tästä nekin tullut. Mä olin sitten, no niin! Ampa, missä sinä olet? Mä oon tulossa peliin, mutta mä oon siellä
röntsillä. Ja mäkin mä halusin, että sä näet tän mun hepain. Mä yritän päättää sitä nimeä vieläkin. Mulla ei kestänyt kauhean kauan, yllättävää kyllä. Niinku Crazy Diamond tuli, tai niinku tuli joku Diamond tuli, ja sit mä olin silleen, hei, Crazy Diamond kuulostaa hyvältä. No, laitetaan sille nämä. Minkäs väriset rusetit? Mä en laittanut rusetteja ollenkaan. Mulla ei edes ole kauheasti mitään vaatteita. Ja sitten kaverit on vaan silleen, herra isä, miten sä oikeesti enää elät? Mäkin oikeastaan nykyään ostan vaatteita vaan silloin, kun tiedätkö, tulee mieleen joku asuyhdistelmä, mikä niinku, esimerkiksi tämä, mikä mulla nyt on päällä. Oi vitsi. Tai sitten just silleen, tiedätkö, että no, mulla on 10 000, niin mun pitää johonkin kuluttaa, niin käytetään johonkin. Viimeksi kun mä ostin... pakko kuluttaa. Viimeksi kun mä ostin SC:tä itselläni, niin ei mennyt kuin 2 päivää, niin mulla ei ollut yhtään jäljellä. Ai ei. Peura! Se on ihana. Se on ihana. Kato miten nopeita tää peruuttaa, herra jumala. Extra fast! Extra fast! Se meemi ei oo vielä kuollut. Joka. Se ei ole ikinä kuollut. Olen hyvin hämmentynyt. Rosetti, shut the fuck up. Sokeri poika. Don't call me out like this. Näin, tästä nyt tulee se sukripoika. Mä keksin parempaa. Joo, kyllä niinku ihan hyvä nimi. Sokeripoju. Sugarboy. Mut joo, Crazy Diamond tuli JoJo's Bizarre Adventure. Onko sulla oikeesti sen niminen? Onko sulla Peura oikeesti sen niminen? Sugarboy. Ei, mulla ei oo. Eikö mulla? Tänne just on. Mulla on tota se meidän klubihevonen, se on sukarkirl. Aika super. Mulla oli semmonen... Mistä tänne vaihdetaan kotitalle? Meet kotitalle ja niin, maksat rahaa. On... Okei. Okay. Tässä kuitenkin vaihtaa, että sä ottaa pikapia nyt. Okei, okay, mä jaksat tuhota. Olet vaihtanut kotitallia. Hyvä. Mä vaihdan tänne ihan vaan sen takia, että täältä saa... Kyydin kanssa tonne Morlandiin ilmaiseksi. Niin, totta. Mä en olisi muuten vaihtanut, ellei olisi päässä, koska sitten mun olisi pitänyt vaihtaa mun treenireittiä ja mä olin sille ei. Nyt mä voisinkin vaihtaa kotitalle, kun se puki ei enää toimi, mutta en mä tiedä. Mä oon ehkä vähän jämähtänyt tänne silvuun. Se oikeesti tää peruutus on niin hyvän näköinen ja tää on niin nopea silleen, ah. Vitokin hevonen, joka oikeasti peruuttaa. Älä. Sitten mä ostin valmiiksi jo vähän noin, että mä voin tehdä seuraavaksi sitten suklaamoussekakun keksipohjalla. Älä puhu herkuista. Tulee nälä. Niin tulee. Ei ja sit se, lauta. Kun... Se oli hyvä, kun mä katsoin Lidlin mainoksen tänään, se mainosti jotain vehnäpatonkia, mä oon silleen, ei. Ei ole hiljaa. Juu. Kyllä näistä tulee, näistä tulee oikein hyvät Lidlin-hepat. Ei, miten? No joo. Tää on hyvä näköinen, kun tää peruuttaa. Se animaatio on hyvä. Ja se nopeus on tosi hyvä. Miten se tapahtuu, se kieriminen? Spacey. Välilyöty. Kieriminen. Tää heppa kieri. Muut pyörii Tartsan kieri. Ei ihan. Mä oon vähän kannan näyttää hyvältä tällä. Missä te ootte? Mä oon täällä kentällä. Mä kokeilin just sitä, että tekee liukupysähdyksiä ja sitten peruuttaa heti jälkeen. Toimiko sillä niin kuin pitää? Ei ihan, siinä on se hetken pysähtyminen. Ja se, niin on, joo. Se tykkää... Yksi ei pysty heti lähteä liikkeelle. Joo, se tykkää tehdä niitä animaatioita sitten heti. Eläin juokse siihen aitaan, poni.
Tää on vähän pelottavaa, kun mä menen tänne maan alle ihan koko ajan, koska törmään johonkin. Missäs täällä ne... Eikö täällä ole se harjakauppias? Ei oo. Virgossa on lähiin. Pakko mennä sinne sitten. Jumalauta. Ostatko sä niin? On tää nyt kumma, kun ne ei voi. Mä tuun mukaan. On tää nyt kyllä vähän outoa. Häh? Ui, no. Mitä tarvitsä? Ostin. Erno. Sokeripojana. Olet Erno. Pitää sitä jonkun olla. Joo. Siis ei kato, ei pidä lähteä. Mä olisin muuten varmaan ostanut ton niinku kans. Mutta kun tuo häntä. Mä elän tän hänen kanssa, koska tää on muuten täydellinen. Koska mä halusin, mä halusin läsipäänä. Mä halusin läsipää, jolla on eripäriset silmät. Mä olin siinä kohtaa niinku myyty. Mä en edes kattonut sillain. Nyt plänitellään, minkä hevosen mä ehkä ostan. Ite tajunnut ees tällä kahtoa noita meidän klubikamoja, et silleen hups. Mä tiiä se, että mä haluun... Tällä näyttää hyvältä. Niin näyttää. Koska musta. Ja sit kun nuo on oikeesti semmoista mustaa. Mm. Mä vähän haluaisin ostaa nyt tän... Nyt tulee hyvä kuva. Siis kun meillähän on... Mä sit ottaa se kuva sitten klubikon, tai näillä kamoilla, niin saa ikee sen. Jep. Mainostaa sinne hyhyvaihdamme trillihevosta. Mä haluaisin vähän nostaa tän runikon, koska meillä on oikeassa elämässä hevosia, niin aika moni meidän hevosista on runikkoja. Eikö niinku runikko ole maailman yleisiä hevosveri? Eikö se aika lailla ole? Mm. Niinku musta ja runikko varmaan on. No niin. Se runikkokin oli ihan kivan näköinen näistä, mut sitten se oli vähän, onko siellä mitään merkkejä enemmästä oikein? Mm. Se on semmonen hyvä perusruskee. Niin no. Meillä on just päässä äsken suoraan mun tietokoneen ruudulle aurinko, niin mä en nähny mitään, niin mä menin otin tänne. Vahinko ostos. Vahinko lapsi. Niin me mennään täällä yhdessä jonossa. Ihan vaan sen takia haluan nostaa runikan, kun meillä on semmoinen ravihevonen. Niin. Kaikki meillä on ravihevoksia. Ehkä tuossa pitää sen, että miksi mä tykkään näistä enemmän palomiinovärisistä kuin siskolla kaksi suokkia. Peura, missä välissä sä oot saanut sen kakkoslevelille? Mä tein ne länkkäriradat, niistä saa 600 XP. Joo. Sä et oo pyöräviä hommana näitä pinteleitä. Onhan mulla jo nuo pintelit. Mä vaan ajattelin, että tällä näyttää mun mielestä paremmalta nää vähän haalemmat, koska sillä ei oo muissa varusteissa valkoista. Niin. Ja sitten ne näyttää likaisilta. Mä mietin edelleen siitä käytetystä noita. Ei, mut sitten nää niinku näyttää käytetyiltä. Aivan. Tiedätkö, kouluhepoilla näyttää paremmalta täysin valkoisesti, kun tolla näyttää hyvältä siinä. Joo, joo. Hmm. Mä en kyllä tykkää tosta, no venyy nuo... Mitkä nää nyt on? Ne nuo letit. Niin. Mä tykkään, miten jokaisessa askelajissa meillä on niinku nää ohjakset niinku jotakuinkin niinku ihan löysellä. Hmm. Mm. Se roikkuu vaan tässä mukana, niin eikö se ole sitä hyvä? Niinpä. Silloin se kuuluukin. Niin sitä on ehkä se, jos sen niinku parhaiten onnistun hevonen, mun mielestä. Jep. Tää niinku just se niinku käyttötarkoitus otettu huomioon, että just nää askelajit on niinku Niin kuin oikeastaan tämä ja Andu on niin kuin varmaan parhaimmat esimerkit siitä, että sitten kun ne oikeasti... No toisaalta uusimmat hevoset, niin ymmärtää, mutta... Mä periaatteessa haluaisin ostaa jotain vaatteita, mutta kun ei ihan kehtaa, kun säästän siihen hevoseen, niin... Mm. Mitä sitä vaatteella tekee?
Niinpä. Nakuna vaan. Niinpä. Joku ryysit vaan päällä. Tällä niinku näyttää paljon paremmalta nuo niinku mikä ne on letit. Niin näyttää. Se on varmaankaan kun noi ponnarit niinku näkyy. Eikö niin. Niilläkin ole kasvavalkoiset, niin nehän ei näy. Niinpä se ei näykään. Olis ruskea tai musta. Kappas sieltä tuli kanalapsikin käymään. Kuva. Pestiksen pikkusisarus. Pikkusisku. Siellä juttelee mun chatissa. Mäs maksetaan 4 hevosta vielä. Sit se olisi valmis. Mut joo, se ei oikein... Se toimii kyllä se niinku, liukuperuutus, mutta se ei toimi silleen kunnolla, koska se niinku, kerkee vetää siihen semmoista animaation alkua jo. Niin kuin se aloittaa aina heti jonkun animaatio. Niin, tietysti, että se ei... Mutta nyt pystyy toimisesti pitämään noin treeninkisot. Niin pystyy. Koska on noin tarvittavat liikkeet. Näinpä. Paitsi se takausakäännös, mutta siihen nyt ei haittaa. Ihmeellistä, kun mä en oo maksanut mun starteria vielä. Mä uskon, että takausakäännöksen pystyis tekee silleen, että tekee niinku U-käännöksen peruuttamalle. Niin joo. Niin sen pystyis sillä korjaan joo. Mustangilla se näytti hyvältä, että kato, nousi pystyyn, kun se nousi niin tiekkö vähän sen. Mut kun tää tekee enää potkujutun, niin se ei enää niinku sillä. Ei, se ei oikein tällä, toimi. Niin, silleen toimi. Jos kerrot näitä kuvia nyt. Joo, käyvätkö me hakee gamadia? Nää trillikamat. Grillikamat. Otetaanko ne ihan valkoiset pintelit vai nää haalemat? Ota valkoiset. Ne on molemmat valkoisia. Valkoiset. Tosiaan on harmaat. Normaan valkoiset. Paskan valkoiset. On likaset. Ja nyt luitaamassa niin paljon. Nyt on kato edustuskunnossa. Niin. Pitää näyttää edustavalta. Älä. Ei se täällä kyllä on. Ja mitä? Mä seurasin sua sinne, mutta et sä ootkaan menossa sinne. Vai ja minne? Tai tilalle voi? Olen. Niin, okei. Mä oon tietä pitkin. Okei. No niin, on. Niin vittu sun. Mikä tuo? Onko siellä eläin? On. Tämä eläin näyttäisi olevan eksynyt. Joku eluukka siellä. Hyvä sinne. Mikä tuolla? Mikä perkele? Matava lehmä. No mutta et sä sieltä kiven läpi pääse. Jotain rajaa. Ei kyllä ne pääse. Sitten vähän ingoraamaan. Hui, sieltä lentää ruohoa sieltä. Ei, mihin sä oot menossa? Pakoon. Tää palomiin on kyllä varmaan tällä hetkellä suosituin näistä. Joo, mä uskoisin kans, että se on... Mä uskon, että se tulee olemaan kaikkein suosituin niinku... Se on kyllä silleen tosi hyvin tehty palomiinoksi. Tänne on silleen. Hyvän näköinen. Niin. Ihan oikeesti. No. Mä rikon viilityksen tässä ryhmässä ja ostan semmosen ruunikon. No niin. Oh! Se on kyllä ihana värinen kanssa. Oikeesti, miksi sieltä lentää ruohua? Miksi? Häiritsee aika paljon. Siellä kentällä vai? Mm. Eikö häiritse? Jolla lähtee uudestaan kävelee ylämäkeen tätä pitkin, niin mä en vie sitä yhtä mihinkään. Minne se Abbak meni? Mä oon kentällä. Okei. Okay. Mitä mun pitäis... Tuliko teillä muilla tää lehmä tänne saa? Mulla ei ainakaan ollut. Ei enää mullakaan. Mä en tiedä, miten lehmä toimii. Se kävelee ees taas tätä rinnettä, mä en pääse täältä pois enää.
mielestä tolla kyllä ei näytä yhtä hyvältä nämä valkoiset, kun sillä on nuo sukat niin korkealla. Mitenkä tällaisen... Silleen muuten tämän starterin niin kuin, nämä hienot liikkeet olisi ihan hyvät, mutta sitten kun tehdään äkkipysähys... Se näyttää vähän... Se äkkipysähys on pitkään ollut sössällä. Vähän semmonen. Pitääks munkin tulla kuvaan? No, voit mieluusti. Okei, mä jätän ton lehmän tonne rinteeseen. Anna lehmän olla. Hetkinen, mikä nuo, niin, mikä nuo sun suitset on? Nää on bling blingit. Eläin on eksynyt. Mut sit sulla on jopa niin muu hattu. Samaan paikkaan, mistä löysit sen. Perkele! Mitä tämä? Sulla on väärä hattu. Molemmilla väärät kamat vittu päällä. Rosa kattoo silleen, hetkinen. Katoin sun hattua silleen, Abba please, sulla ei oo bling bling hattu, mitä vittua. Hei, mulla on sinne bling bling suitset. Totta. Hei kuka? Mä oon Vinellä tällä hetkellä. Mentiin takaa. Mentiin hakee tavaroita, koska meillä oli molemmilla vähän väärät kamat. Peuralla ei väärät suitset, mulla on väärä hattu. Mulla ei varmaan oo klubikamoja. Niitä länkkä. Mitä sulta puuttuu näistä? Sähän saat melkein kaikki niinkun, et ainoastaan mitä sun pitää ehkä ostaa, niin on nää housut ja paita. Joo. Muuthan saa sieltä muurista ja sitten huopo nyt on sama. Millainen hattu siinä on? Muuri, niin se länkkäseti hattu, se musta. Musta? Mikä sen nimi on? Siellä oli blingi. Snazzy Western hat. Snazzy. Mut siis se on mun mielestä ainoa, mikä siellä niin kun on tämä musta, missä on tuotteet timanttikoristeet. Okei. Ja se on se bonus-soppi. Älä semmoista kysyä, minä tiedän. Bonus-soppi? Niin, bonus-soppi. Niin se. Kyllä mulla on ilmatteeksi. Bonus-sopista saa. Sehän kato oli... Tehtiin mahdollisimman halpa tästä asustani. Joo. Otettiin ilmaisko, mut... Mahdollisimman halpa, sit siinä on vitu... Varmaan... kolmiossa jatka maksaa edes sille, joo, mahdollisimman halpa. Se on hei suhteellista. Mm. Niinku, ehkä vain nyt mitä vaikka saatiin... olisi tuolla paita, mut silleen... Yritän nyt löytää semmonen hyvä vihreä paita. No, mä niin. Ehkä mä ihan tän... Oho, englanniksi tän pelin, niin sit mä löydän. Pelaatko sä suomeksi? No, pela. Joo, se. Syntiä. No, kun mun kummityttö pelasi tällä, niin sit piti laittaa suomen kielelle, että jos esimerkiksi mun sisko neuvoo sitä, niin se osaa sitten neuvoa, kun tää ei oo englanniksi. Joo. Se on kyllä niinku järkevää. Eikö ole hyviä ne videot, mitä mä laittoin? Olikö paljut. Vapaa! Tähän on kyllä vaikee, että hyvää paitaa ja niinku... Tää on ihan kiva, kun tää on tämmönen niin koristeleen tämmönen... Kun tähän on niinku esiintymislaji. Silloin. Joo, se on samaa sävyä. Mut siellä ei joku... Ehkä enemmän semmoinen länkkärityyppi, no se on sitten hienompi, mutta... Tyypit ei oikein ollu. No älä. Let's skidaddle skidoodle. Hei, Peura. Mitä? Sulla on väärä satula. Jumala on. Mä en edes tiedä, onks mulla satula, herra jumala. No käy hakee, tää on ilmanen. Mä tiedän. Miks mä en mene? Mä oon menossa niinku tallille päin, pitää mennä Joshille, saatan. Tämä on niinku, hitto kun mä ostin tän hevosen. Teikko oli silleen, okei, nyt mä oon ostanut tän. Eikö siis... Mä en ostanut sitä, mä olin katsomassa noita. Mä olin siellä ranchilla katsomassa niitä.
Mä sanoin, okei, mä oon kattonut näitä, mun pitää mennä pintaan. Hei, mäpä otan pick-upin moorin. Mä tajusin, että ai niin jo. Mä en oo mooris enää. Ei tullut yhtään tyhmä olo tai mitään. Kyllä mulla ilmeisesti se on, kun se ei oo täällä. Mites helvettiä? Hello! Toimit sä? No nyt alko näkyä. Nyt näkyy. Voiko tietokone pykätä huonoa siitä, että se on päivä suorassa auringonpaisteessa? Kyllä. Okei. Okay. Okei. Okei. Mut se on kyllä hyvä, kun toi Lasse saatte tänään työvaatteista. Mm? Mä saan vihdoin työvaatteet. Niin kun... No niin. Vuosi siinä kesti, mutta... Mutta niin, niin sitten se niin kysyi sitä kokoa. Mä oon silleen, niin kuin, mä tiedän, että se niin kuin riippuu. Sitten mä kysyin, että riippuu. Mulla ei ole bussikortissa sitä arvopuolella rahaa, enkä mulla ole enää sitä kuukausilippua siinä, niin en voinut sitä käyttää. Ja olen alkanut kävelemään, kun tuo ei ole kun vaan tunnin matka tästä keskustaan, niin se menee sillai... Tunnin matka? Helposti. Niin, joo. Tunnin? Kävellen? Joo. Kamala. Mulla ei niinku farimatkaa siis, silleen tuskaa. Appa, mä kävin tänään semmoisella kevyellä päivälenkillä. Kuulostaa kuulostaa niinku huonolta. Ei tullut kuin vaan 21 300 askelta. No niin. Joku käy. Paljon mulle tuli askeleita tänään? Hei, mulle tullut kuin 9000. No niin, nyt siis voi ruveta sanelle, että millaisia vaatteita siihen kuuluu. Hei, tää toimi. No niin. Helvettiä, missä se on? Stylish western hat. Toi on varmaan väärä. Joo, se on snazzy. Snazzy. Yritän täällä niinku käydä kaikki hevosta läpi, koska mulla ei hajua, että missä se satula on. This is a chance. Dark red. Sierra snow. Toivottavasti mulla kerran vaan sinne bonus shoppiin mennä, niin näkee sieltä heti, että onks sulla se. No se ei ollut siellä, niin Snazzy. Se varmaan on mulla, mutta mä en tiedä missä se on. Joo, sitten mikäs paita? Paituli? Se on sieltä... Purple Bonista. Blake Blackheart's Skull and Bone Shirt. Kauhean pitkä nimi. Mulla ei varmaan ole ehkä sitä, koska se... Ei varmaan, koska sitä on aika kallis ja tää kuuluu siihen settiin. En tuskinut tosta. Joo, millaiset pöksyt? Mustat chapsit. Black chaps. Ainoat, mitkä löytyy mustat. Mistä ne saa? Niitä minulla ei ole. Se oli mun mielestä... Tuolla... Koldista. Cape West. Miten voi hukata yhden satulan näin pahasti? Kyllä se on mahdollista. Se on sitä erittäin helppuakin. Mm. Jätät yhdelle hevoselle johonkin päälle ja sit sä mietit, missä hei. Hei, tää melkein toimii tosi hyvin. Mihin mä laitan kuvaa? Se on ihan sama. Mitä helvettiä? Mä laitan Discordiin. Pistä sinne. Missä ryhmässä mä nyt on striiminurkasta spämmi? Mä laitan tänne. Tulin tallista ulos, niin tää näyttää tälle. Toi säkki vähän heitti. Se vähän, ihan hyvässä kohtaa se on. Se on ihan täysin normaali kohta. Joo.
Linkkasiks mä muuten ton servuihin jo? Ei linkkasi. Sitten luulis, että se olisi mulla jollain mustangilla päällä, mutta... Sanoit sä Goldissa? Joo. Golden Leaf. Tai Cape Vest. Ei kun niin onkin. Sinne suoraan sinne kyllä. Kyllä. Missä se on? Tuolla. Ei vittu, joku on pirillä. Siellä se oli, saatana. Kyllä hevosella ei edes muuta ollut päällä, kun tuolla saa tulla silleen, ei ole vaan muuta. Tulipahan löydetty. Tulipahan käytty hevosia varmaan läpit. Jep. Tästä taas myydä muutama hevonen. Hyvin myydä hevosia. Niin mä tulin tänne ostaa housut. Mhm. Red Bing. Blue. Sieltä se liukui. Brown Farm. Jeans. No nyt näyttää hyvät. Nyt näyttää paremmat. Ei ollut tässä kaupassa. Hei Peura, tehdään yhtä aikaa. Okay. N. Y. T. Nyt. Onko tässä paljon porukkaa tässä meidän puhelussa? 4. Ja se on kuin meidän Laurini. Joo. Ei ole ihan yhtä hyvä kuin Mustangella. Ei. Paljon paremman näköinen. Se on niinku täydellinen. Ota. No se pystyy niin. Vähän parantaa. Ei oo tässäkään. Tunge sitä peppua sinne. Hyvä. Et ehtinyt. Ei. Missä kaupassa täällä? Älä sitä kysy. Etikö sä, mitä sä etit? Housuja. Katso, varmaan tuolta databasesta sieltä löytyy. Hei, mä oon ihan tyhmä. Mä avaan vaan ton globaalin marketin ja... Ei oo siellä. Eikö? Ei, mä katoin. No voi. Jumalauta! Otetaanpa startsoneen nyt. Että täällä on porukkaa. Pöörä, mennään tuonne ihan nurkkaan. Legs. The Crazy Sheep on kaupan nimi. Mut Cape Westistä. Mikä? The Crazy Sheep. Crazy. Sheep. Cape Westissä joku. No se siinä laitureilla olevat. Joo. Peura. Mä tulen. Oi, oi, oi. Tässä on kiva tausta. Käänny hevonen. Käyty. Käänny väliin. Ei, älä, ei, liiku. Tuo on just tuskaa sen kanssa, että ei ole tottunut kulkemaan sen kanssa, niin sitten on heti sille, että mitään. Peura, tuppa vähän lähemmäksi, ettei pyöri uudestaan.
Starfish. Ekostore. Hetkinen. Perpepervi. Täällä loppuu kaupat kesken. Mitähän pylleröistä? Ei ole laiturilla ainakaan. Pervi. Pyöri, pyöri, pyöri. Kato, onko se siellä tallilla? Siellähän on kans jotain. Teillä on mun mielestä vähän arusteita. Katsomassa. Niin muuten tois ollakin. Pani kasvaa niin aikana sun nappeja samaan aikaan. Oh. Häh? Ah, se muuttaa spinni suuntaan. Pystytkö sun vaihtaa suuntaa? No kato, mä menen vaikka eteenpäin. Mä lähden, mä oon patamodissa vielä. Hyvä, kun noin suitset vaan, tai noin menee sulle silleen tyytti. Tana, kuot pois. Miten sä vaihdat sen spinnin suuntaan? Mut siis tiedätkö, tälleen mä oon tähän suuntaan ja sitten painaa spinniä, niin se pyörähtää 3 kertaa ja pysähtyy samaan suuntaan. Ja justiin tuolta chatissa Hunajalille puhui justiin, että suuntanappeja, niin nyt mä painan D-tä. Niin se liikkuu ihan muualle. Voi olla kyllä, että minulta jää housut ostamatta. Täällä tuolla on kauppa. Se niinku pyörii samaan suuntaan, mutta se itse liike lähtee, tiedätkö, siihen vastakkaiseen suuntaan. Ja se pystyy tekemään takaperinkin. Näytäs nyt. Ja tiedätkö, mä teen nyt vaikka niinku painan A-ta. Tiedätkö, se lähtee ja tulee suoraan. Varmoja, että se on kollissa se kauppa? No ainakin database mukaan olisi. Koska kollista ei löydy kauppaa, joka alkaa crazy. Hmm. No se ilmeisesti sivustakin pitäisi löytyä niitä. Ellei se ole sitten... tässä. Nyt löytyy oikea kauppa. Vähän jännä, miten se on tehty, mutta toisaalta se on ihan järkevää, tiedätkö, että se itse liike liikkuu vaan vähän sen yhteen suuntaan, mutta sitten sä voit liikkua samalla. Vähän niin kuin, tiedätkö, jossain Spanish Walkissa, tiedätkö, se liikkuu eteenpäin, mutta sä pystyt silti kääntymään. Oliko se Black Chaps? Joo. Joo. Musta Chapsit. Mä menen syömään. Pidä hauskaa. Voisi ottaa vähän jotain kuvia itsekin. Mm-hmm. Mä en kerennyt nyt kuviin. Ei, me ollaan vielä otettu oikeastaan. Apautti vaan pari. Aa, okei. Okay. Sitten oli paita, oli sieltä purplesta. Elikkä mä otan pick-upin ja sit mä menen pintaan. Saa kyllä nähdä, että miltä ne hakamoret sitten näyttää. Mm. Nää suitset niin. Meinaa nyt jo mennä tekka kaulasta läpi, niin... Niin. Onko niistä tehty sitten semmoset ekstra leveet? Toivottavasti tai, ainakin. Tai sitten ne korjaa vielä näitä. Toivotaan, että tekevät niin. Niinpä.
Voiko sitä kurkata, että onko täällä mitään? Mitä? Raid. Niin, että vois kurkata, että onko täällä mitään suunnilleen samaa sävyistä vihreitä. Nyt pätkii kyllä, mutta se voi johtua minusta. Jossas. Blim. Ramaseeko? Pikkasen on vähän semmoinen olo, että voisi tänään mennä ajoissa nukkumaan. Ei täällä vähän samaa kuin kerrankin heräsi 9:00 sinne. Joo. Joutuu oikeasti menemään nukkumaankin. Niinpä. No niin, sit sinne purpleen. Onko se toisessa vai kolmannessa kerroksessa? Eikö se ole toisessa? Joo, toisessa. Kolmannessa kerroksessa ei ole mitään. Joo, kolmannessa ei ole mitään, mutta se on mun mielestä kakkoskerroksessa. Joo. Ja ei siellä ollut mitään. Mä joskus silloin, kun mä rupesin pelaamaan tätä, niin ajattelin, että joo, mä annan kaikille mun hevonimen niin, että se alkaa fire. Mut sit ei tainnut toteutua. Ei ihan tainnut toteutua, kyllä. Vittu, mä tajusin just, että mulla on ollut vaikka kuinka kauan tossa. Oi saatana! Mikä? Ei vittu! Ei, sä tiedät sen, mulla on OBS:ssä se vitu thumbnail, mulla kuvaa aina. Mikä? Mä, thumbnail, eli niinku se, mikä mulla on, tiedätkö, streamin kumana. Joo. Niin, tiedätkö... Ai saatana, mulla oli jäänyt se päälle. Tiedätkö, kun mä pistin sen päälle, kun stabu niin kuin jäätyy silloin, jos mä otan, tiedätkö, tämän meidän browserin tai muuta. Niin kun mä menin katsomaan näitä tavaroita siihen justiin, niin mä pistin sen ja mä unohdin ottaa sen pois päältä. Täällä on varmaan viimeiset 5 minuuttia siinä. En mä tiedä kuinka kauan. Mä täällä puhun kaikkea paskaa samalla. Ei perkele. Pahoitteluni siitä, mutta toisaalta mä en ole myöskään striimannut varmaan 2 kuukauteen, joten... Jos mä en oikeasti niin tehnyt muutoksia johonkin Epona ja Jarlo. Miten? Miksi mä en löydä? Siis, eikö täällä pitäisi olla muitakin vaatekauppoja kuin vaan tää koppi? Missä? Purpleponissa. Ei, siis siellä on se koppi ja sitten siellä on se heppapaikka. Kun appa sanoi, että täältä purpleponista paita. Joo. Jos se ei ole siellä, niin sitten se on se vihreä musta. Mä kurkkaan sen. Vihreä musta. Blake Blackhearts. Blackhearts. Ei ole täällä. Sitten sulla varmaan on se jo. Mutta oikeesti nyt on vaan se levittu. Mun pitää oikeesti ruveta taas striimaan vaan saatana. mä en niinku oo kattonut tätä toista näyttöä yhtään. Joo. Niin se Ai sulla on 2 näyttöä. Joo. Mulla on tiedäkö toinen, missä joo, mulla on tiedäkö YouTube, Discord ja sitten OBS. Joo. Ja sitten tiedäkö stappu yhdessä, niin mä en tiedäkö nähnyt, että mitä kaikkea siellä on. Mutta en sitten huomannut sitä, että se oli jäänyt päälle. Ja joo, me katsottiin näitä harjoja ja me huomattiin, että tälle palominolle ei sovi nämä letit yhtä hyvin, koska sillä ei näy näitä ponpuloita. Et jos ne olisi mustina, niin varmaan näkyisi jo näyttäisi hyvältä. Mutta koska ne on valkoisia, niin ne ei näy juuri ollenkaan ja ne ei näytä yhtään hyviltä ja mä olen vähän pettynyt. Mutta joo, really hemboy. Sadden. Vihreä musta. Joo. Mm-hmm.
Se on semmoinen pitkä hihanen, jossa on semmoinen musta vesti. Musta mikä? Liivi. Waistcoat with green shirt. Mä palaitan tohon WhatsAppiin kuvan tästä. Joo. Kyllä täällä on yhtäkkiä elämää, kun tuli uusia hevosia. Tämäkö? Ei tuo. Mä... Yhden mä pistän kuvaan. Tämä on näköinen. Mitäs ruttua? Okei. Mitäs ruttua? Se voi olla, että sulla saattaa olla sinä. Blake Blackheart's Skull and Bones shirt. Just se. Joo. Mullahan on tämä. Ja no, mä ajattelin, että jos ei se siellä kaupassa ole, niin sit se on kyllä varmaan sulla on jo. Joo. Hyvä, että löytyy. Sitten. Mites mä tarvitsen, niin vaatetus edistyy. Paita löytyy. Huiju. Se on jo paljon eteenpäin. Se on erittäin paljon eteenpäin. Kallein on se. Se huomaa, että mä en ole kuukauteen striimannut arvaa mitä. Siinä kun mä kahtoin sieltä databasesta Tartsanille ne housut. Mulla oli jäänyt se mun thumbnail-kuva päällä. Se varmaan 5 minuuttia sen jälkeen sille, ei saatana, se on vieläkin siinä, voi vittu. Kyllä, tiedätkö, jos tapu jäätyy, niin sitten mä pistän sen siihen aikaan, jos mä käytän browseria tai muuta, mutta en ole tottunut enää. Siihen pitää tehdä. Nyt on paita ja housut. Niillä päästään jo pitkälle. No kaikki muuthan sä saatkin ilmatteeksi. Ja huopa sulla on jo. Onko se vihreä? Se on se vihreä. Joo. Se vihreä. Se vihreä. Hyvä, kun mä kahtoin kanssa tätä. Hei, Peura. He! Tiedättekö mitä? Mitäs noi hevosen varusteet? Hei, miksi tää muuten on nykyään lauki toi satulalaukku? Se on aina ollut... En mitään muista. Ei, se on aina ollut auki. Ai jo. Ne hevosen varusteet, ne kaikki... Suitset on siitä muurin ne uudet. Tän, eikö nää löytynyt Global Storesta myös? Joo. Löytyy Globalista ja sitten satulan saa ilmaiseksi. Vitsi, täällä on niin paljon ihmisiä nyt. Black Wester. Britli. Mistä tätä porukkaa tulee? Mä en tiedä, kuinka paljon ignoraan täällä. Ei ole yhtä paha kuin tulee aiemmin. Silloin tunti sitten, kun täällä oli vaikka kuinka paljon. Mulla lakasi ihan saatana. Aivan varmasti. Kävi kotitallissa, niin se tuntui vähän siltä, että kone vetää viimeisiä silleen. Miksi olet tällainen? Bibib. Nehän siellä karrotilla on vieläkin tilanne. Sieltä nyt on aika moni iso klubi jo siirtynyt. Mikähän siellä ennen kuin nyt on. Jaa. Kunnes hän sieltä ne Steedsit lähti. No ei lähtikö? Herranen aika. Joo, ne vaihtui sinne ruusupilveen kanssa. Mitä? Karrotilta lähtenyt paljon porukka. Mun mielestä... Musset on varmaan viimeinen enää iso kumpi siellä. Tai niin kuin mitä mä nyt tälleen näkkinä setään tulee mieleen. Joo, ne on vielä karrotilla. Ne on kyllä tosi hyvin tehty nämä päämerkit. Niin no. Kenelle siellä? Just siinä Kimollakin oli se
joskus se turpan vaalea sitten. Niin se on ainut se, että niin mä haluaisin, se... että siinä olisi myös vähän valkoista niin kuin siinä. Niin se olisi ollut vähän kiva, että olisi tullut, mutta... Tartsa, tuleeko sulle viestiä vai? Tulee! Miehet se tulee booty callia. Koko ajan vaan, nyt. Oli se, että jumalauta, nyt loppuu tämä. Nyt loppuu se perseen kerjääminen. Meillä ei ole muuten tuo jaloissa niitä, en muista miksi niitä sanotaan, kun hevosilla on niitä harmaita kohtia tuo tiekki sisäpuolella. Joo. Millä rojalarudulla oli? Mä en muista millä oli ne tehtynä. No eihän tää nyt voi olla mahdollista, että sitä paitaa ei löydy. Eikö se jo kerran löytynyt? Eikö sä tiesi, että sillä on se jo ostettuna? Aa. Se ei ole kaupassa. Aa. Joo, mutta mä en löydä kaapista. Kaappi syljäsee ulos ei heti. Jappa, nyt kun me odotetaan Tartsa, niin mennäänkö me pyöräaitaukseen Libertyyn? Häh? Pyöräaitaukseen Libertyyn sillä välin, kun me odotetaan Tartsa, joo. Niin... Joo. Nyt tää häntään on alkanut tottua. Teinä niin paha silmään tää. Semmonen, et sitä tarpeeksi kahtelee, niin... Täällä on jotain. Jolla on sama ajatus kuin meillä. Tässä nyt niillä ei nyt ole ihan hevosta täällä. Olet tossa yksi hevonen. No, mennään sitten. Mä pääs pistän tänne jonnekin. Heitä se perseeseen. Tai sitten jonnekin tonne taustalle hakaa. Voi luoja. Joo. Mä kentän harmaa kaveriksi. Kaikki voi ihailla sitä. Tsekkaillaan mun hevosta. Katsossa, mutta ei koske. Ja ilmeisesti jollain tinkerillä on. En tiedä mikä väri on yön silmä, mutta... Haha, nyt se löytyy. Nyt löytyy. Joo. Sieltä mutta se juoksee. Kettuilee. I'm coming. Täällä jollain NPC. Mulla on tää sama linkki. Tää on vihreä. Vai onko? On siinä vihreätä ja musta liivi, ruskea vyö. Niin vois ottaa ehkä ton, ettei ratsasta enää. No niin, laukkaa hevonen. Ne loukkaa, saatana. Juokse, poika. Hei, älä sinne juokse. Voi vitsi. Juokset niistä vankkureista sitten läpi. Juokse lujepoin. Ja mä ajattelinkin, että jollakin niin kuin kans ollut, mutta ei muistanut yhtään, että mikä se oli. Niin sitten oli silleen, että millä tinkerillä mukaan oli niitä? Se on kyllä, en mä tiedä. Kun mä se on niinku rotu, jolla se oli, eikä vaan niinku yksi tietty väri. Ah. Eli siis, hattuiloisia, hanskoja, kenkiä. Tää on tää bonuskauppa ihan tyhjä. Sit sulla varmaan on kaikki. No kima. En mä tiedä. Miks mä niitä? Tai sitten muista ihan väärin. Mistä sinä siihen tulit? Sieltä kapolta tipahti joku. Jumaliste. Mua alkaa kyllä epäilyttää, että mä oon ihan sokeen. En ois yllättänyt kyllä. Tiedättekö mitä? No. Se hattu, mitä mä oon etsinyt, on koko ajan ollut mulla repu. Vai ei. Koska ne ei päässä.
Mites hanskas? Minkä merkkiset hanskat? Samat kuin normiasussa. Samat kuin normiasussa? Niin tuossa dressakin, ne ruskeat. Iberian style. Joo. Joo. Ja kengät. Ei. Yksi joku suoraan. Just joku tuli päälle, saakeli. Mites kengät? Ne on sieltä bonuspiste kanssa ne länkkä. Minkä väriset? Mustat. Musteet. Snashy Wester Boots. Okei. Okay. Mitä se nauraskin? Peura, mitä pihtä sun hieman oikein kattoo? No se on se, tässä kattelee. Ai. Mennään hetki mukaan laite. Ei. Star Stable Boots. Snäsi. Snäsi? Joo, no sama se. Samaa sarjaa. Samaa sarjaa kuule. Kyllä tässä on varmaan 2 tuntia kohta jo mennyt, kun tiedätkö aloittanut striimi oli silleen, että joo mä vaan ostan ja koulutan. Siinä vähän nopeasti. Kato nyt toi kuva. Mäkin tulin vaan nopeasti hakemaan ne kukkikamat, niin... Kato, missä Heppa kattoo niinku. Mitäköhän se klubi... Spämmi. Striiminurke. Eikö katsele ihan muualle? Dei. Heppa, olet vähän hasu. Onko ne niinkö lännenkengät ne snässit? Bootsit? Vähdäpä suuntaan. Pyrätään tonne suuntaan. Ahaa, tämän takia mä en löytänyt niitä. No nyt. Nyt mulla on tyypillä heikamat päällä. Sit he voi... Ha, puolet tehty. Tyrät viitte juoksemaan. Mitäs mä otan klubihevalta pois? Satulahuopa. Ja pintelit. Ei suitsi. Ei suitsi. Okei. Okay. Ei sutsi. Tai satsa. Sutsi. Mitkäs tota ne on suitset ja satulaja? Hyvä, kun sun hahmo vaan kävelee paikallaan silleen. Hei Peura, nyt voidaan testata sitä, että pystyis vetämään niin kuin libertyä sillä, että hahmokin tekee niin kuin stressakin liikkeen, tiedätkö, joku baby-tyyli. Niin. Että mikä nopeus, niin kuin, että saadaan poltti, tiedätkö, yhtä aikaa. Ei välttämättä toimi just tällä hevosella, koska tuo on 2-levelin. No joo, hei, mutta perse. Voidaan testata. Se on... Kun edes käy niin. Me käy niillä. Ei se ole hidas. Edes laukka. Tota... Vähän... Tästä ravimia. Kaikki te vähän liian hitaita. No. Tämä tiedä, ehkä jos sä teet, tiedätkö... Teepä kävellen kääntyminen, niin... Eikä paikallaan kääntyminenkään ei oikein onnistu.
Se ravi on niinku kaikista lähimpänä. Nyt onnistuu, saatana. Tähän vaan se you spin my head right round. Yksipä takaperi. Onko yhtä nopea? On. Melkein yhtä nopea. Oh. Pidäppä se. Ei. Noin. Ei. Hei, pyörippä tätä ympäri takaperi. Ottaa kiinni. Ei tästä tuonne puolelle. Noin. Onnistuuko? Uudestaan vielä. Niin, tosiaan. Mitkä suitsit? Black Western Brittle. Rally English. Estä saa niin hienoa kuvaa. Ripperin. Minun tuolla hevosella on tuo mahassakin noita niin kuin suonia näkyy. Hmm. Ne on oikeasti niin kuin panostanut. Älä. Kerrankin. Mieti kun se tekee suokit jossain kohtaa. Ei saa. Vitu hyvän näköiset. Black Winter, ei. Ei kun Black Wester. Se on muuten aika jännä. Sitten se ottaa tässä, tiedätkö, tuohon aitaan kiinni. Mm. Tämän tehdessä se ei ota kiinni. No ei tietenkään. Pyörippä vielä tuossa eka käynnissä. Ei, kun tätä kenttää ympäri. Mä olikin sille, että miksi sä tässä haluat. Tuleeko hyviä kuvia? Tulee hyviä. Voi pistää semmoisen tosti Peuralla ja tai Tartsanille uusi hevonen ja sitten iskee tiekko kuvan, koska se on niinku se ei ole sulla kuitenkaan tämä hevonen. Tuille. Piti sponssaa uusi heppa. Ei tiedä, kun se tuntee, kun tekee hirveästi mieli jotain, mutta sitten sun pitäisi käydä kaupassa hakemassa sitä jotain. Mä en vielä tiedä tuota tunnetta. Odotan vain kesällä. Että joo. Varmaan sitten tulee tutuksi. Markettiin. No, tarkoitin ihan vaan kokista, mutta kuitenkin. Teekö semmoinen niin kuin jano, mutta ei niin kuin vesijano, vaan semmoinen teekö kokiksen jano. Joo. Vähän niin kuin joku tyyli suklaahimoki. Ja sit sulla ei tietenkään nosta suklaata just niin, silloin, kun iskee. Jos meillä kauppa on auki niin myöhään vieläkin, niin ei haittaa yhtään. Tossa Black Western Bridle. Onko ne nuo, missä ei ole sitä turpahihnaa? Joo. Oh. Ja ne timantit. Tässä ei jollakin niinku. Onko täällä useammatkin Black Western? Ei varmaan. Kato just ton varusteita. Tuossa otsapannassa on noita ihme bling blingejä. Joo, niitä ne pitäisi olla. Joo. No, mä ostan. Joo, ei ole muita niitä uusia. Joo, ei ole. Ainakaan Global Storessa. Joo. Sit satula.
Ei vitsi toi... Semidemin... Toi, kun silti toi ton remmin tuohon. Tai toi editoin tuon kuvan, niin jos se on hienon näköinen. Nuo kamat. Mm. Minkä merkkinen satula? Se on sen setin. Snäsi joku varmaankin. Snäsi Western Saddle. Vitsi muuten Liberty-jutuista tulee kivaa sitten, kun tulee nuo. Riimut. Riimut, kyllä. En osaa suomea. No niin, täältäpäs minä nyt tulen. Syötkö sen? Jaha, pitäisikö meidänkin? Pitäisikö meidänkin mennä? Joo. Mäkin haan mun nepan täältä. Täällä on villinä joku pyörii tuolla aitauksessa. Kato nyt. Niinpäs pyörii. Missä te olette? Ranchilla. Varmaan sinne... Joo. Sinne... Ison aitauksen. Kentällä. Niin. Okei. No muuten väärät hanskat. Eikö se tarvinnut käydä? Näkin vielä. Ja mä nyt vasta huomasin, että hetkinen, mä näen mun sormet. Enpä muuten se huppari, mitä mä tein. Aika hyvä, mutta muuten... Teikö ilman sitä... tekstiä se olisi mun mielestä parempi, niin siinä eessä ei ole, takana ei ole liikaa tavaraa. Mm. Mun mielestä se niin kuin logo ja piipu siellä, että ei kun etutaskusta. Ne olisi aika sopivat. Niin ettei sitä nimeäkään. Kun mä mietin, että kun mä kokeilin ekan ympärillä logolla sitä, niin sitten mä lisäsin ne tekstit. No joo, kyllä se niinku silleen sen kolmion alaosaan, tiedätkö, Metal Dancer, niin se kyllä näyttäisi varmaan ihan hyvältä, mutta se oli vaan, tiedätkö, siinä oli vähän liikaa sitä tekstiä, niin oli silleen... Joo. Tavaraa. Siinä tulit se. Paikka. Musta tuntuu, että noi on väärät suitset. Paikka. Mikä näyttää suitsin nimi? Okay. Rex Stamper. Eikö on ne samat? Mä jotenkin, en mä tiedä, mistä kuokulasta mä katsoin. Näytti jotenkin, tiedätkö, jotain vaalean ruskeita tai semmoitteita. Tai just aikaisemmin sanoin, että mä oon verisokeen. Ne on just samat. Joo. Sopivasti, kun teillä kahdella saman väristä, sitten mulla on vaan tää yksi. Mm, ja meillä on vielä punaiset hiukset sille. Nyt näyttää vitu gang. Jos toi nyt ei tulisi tuota... No niin, nyt pääsin chattikin. Otetaan joku semmonen vauhdikas kuva. Peruutetaan. Näin ehkä peruuttamista, mietin laukkaamista. Jos te koottaisi sitä laukata Twinissä, sitten mä koitan jotenkin, että mä saan itse jonkun kivan kuvan. Tai kun me otetaan täältä ja sitten vaikka niin kun, vie niin kun Daina. Tällä hevosella mä voisin pidempi matka vaikka mapin toisesta päästä, mutta toiseen päästä on niin hienon näköinen. Ja nopea. Niin on. Se ei ole vain hienon näköinen, se on myös nopea. Mm. Se on se niin kun suuri asia siinä. Sieltä se tulee vaan beep beep with. Beep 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 beep. Ja peruslaukka vai? Joo, mennään siellä peruslaukalla. Ja lähtee. Nyt. Ja vähän lähemmäs.
sitten vaan pip pip. Pipi. Koitetaan saada silleen limittää, niin menkää sillain, tiedätkö, ei ihan, tiedätkö, toisen kohdalla vaan. Joo. Vähän niinku, ei ihan kohikkaa, vähän edempänä. You know, taisitko? Oltiinko mä äsken miten? Toi olette ihan niinku kunnon tvininen. Okei. Se oli liian hyvä. Mitä? Se oli liian hyvä. Mä odotan. No Hesterni ei tässä tarvi olla niin hyvä. Me saatiin kaveri. Ja mikä ihan vierekkäin. Niin varmaan joku tiedätkö toisten niin kuin tota varmaan joku niin kuin tyylin tämmönen. Joo joo, että se on niin kuin ihan vierekkäin. Että ei ihan tiedä kohikkaa, koska sittenhän se niin kuin tulee vähän isompi se väli. Ja sitten on vähän enempänä, jos sulla tulee. Ja se tarvitsee nyt selkkailla. Kokeillaan. Laukka lähtee. Älkää nyt tulko ihmiset. Laukka lähtee nyt. Tartsan, älä karkaa. Me pyörän viereen. Äkki. Kääntykää siitä vaan. Tartsan vähän edempänä. Niin se olisi mennä nätimpi. Ja kylkeä hipoin. Kaikki mahtuu kuva. Vähän hipsutellaan varpaita. Ja laukka lähtee. Nyt. Ota pyörä vähän kiinni. Vähän vie. Enemmän. Pyörä, ota tarvitse sinne kiinni. Mä yritän. Mä oon nopeampi kuin sinne. Ei tarvitse paljon yrittää. Mennään vielä. Hei, hyvänä toimi. Kiitos. Ja, laukka lähtee. Nyt. Nyt tuli niinku puona. Nice. Ei, älä vedä sinne sitä kameraa. Hei, perkele. Älä tee noin. Ja nyt loppuu tuo tollanen. Tiedätkö, kun tuossa on toi aita, niin tai tiedätkö pomppaa tää kuva, kun se pujuin. Se on niin järsyttävä. Mutta toisaalta aidan vieressä saa aina hyviä kuvia. Mm. Tässä tulee oikeesti kyllä niin täydellinen kuva, kun ollaan ja voi. Nice. Tää on oikeesti niinku... Kyllä me vielä osataan niinku ottaa kuvia. Jos me ei muuta osata, niin pysähdyskuvat niin kuin onnistuu. Näinpä. Osataan näyttää hetken aikaa hyvältä. Sä voit sillä ilmoittautua jos se niin koko aika. Starshine Grillin fotokisaankin. Niin muuta. Pitäisikö vetästä? Tekee vaan vielä liput tuohon, niin se on niin kuin täydellinen. Jos siitä tulee hyvännäköinen, niin joo. Joo. Tuo palominen toi merkki on kyllä ihana. Tai kun toi on, tiedätkö, että se on toi... Se on niin kokonainen toi läsi tai tuo on toi siinä pieni niin toi tommonen. Siinä ei ole niin kuin mitään ekstraa. Että se on vaan niin kuin, se on vaan täysläsi. Paitsi tuo on toi pieni kohta, missä niin kuin... Pieni toi niin kuin yksityiskohta, mikä ei näy tuolta harjanaalta. Niin. Että se ei niin kuin tiedä kokonainen se läsi. Tai niin kuin toi... Miksi tuota niinku sanottaisiin? Mä tarkoitan enemmän sitä, että se on niinku molemmilta puolilta, tiedätkö, samalta kohtaa niin, menee siiramien niin, päälle ja tälle. Se on niinku toi sopusuhtainen. Niin. Sitten just tuo kiva toi yksityiskohta, että toi...
Se ei ole kuitenkaan ihan täydellinen. Tiedätkö, silleen muodoltaan se on tosi hyvä. Jep. Juuri sitä sanaa minä. Uusi pyöreä muoto. Oi voi. Lukotan vaan tiedätkö ottaa tyyden joka niin tiedätkö kuvakulmasta, koska tää on niin nami. No se on sulla siinä, niin totta kai se pitää ottaa joka paikasta. Tekee tekee silleen, että lähettää sinne kuvakisaan eri kuin mitä laittaa meidän IGC, niin sitten ei ole vaan olla silleen, että no se on vaan sama kuva. Ei ole. Se on eri kuvakulmasta saat sen. Täysin eri kuva. Ihan eri. Ja kyllähän se joskus on silleen, että ehkä kuvakulmaa pelkästään vaihtamalla, niin kuva muuttuu aivan täysin. Joo. Vittu, kun mä halusin tulla vaakatossa, tulee aidat eteen. Ja sitten kun jos mä menen, tiedätkö, sillä lailla lähelle, että aidat lähtee pois, niin se hyppää, tiedätkö, vähän korkeammalle toi. Peura. No. Pidäänkö samaan aikaan toi... Spinni. Just se. Okei, okay. Sano nyt nyt niin. N-Y-T nyt. Oh, täysi sama aika. Nice. Ehkä mä oon nyt ottanut tarpeelliset kuvat. Hope so. Uskalla lähteä Potomarista pois. Uskaltaa lähteä. Näyttäkää sitten teidän täydellinen spinni. Sä voit katsoa se mun striimissä. Pystyy vaan. Onnistuuko enää? Kyllä onnistuu. Okei. Okay. Onko kova luottaa teihin? Mä voin sanoa. Oota. Noniin, ja lähtee nyt. Ei ihan ollut samaan aikaan. Mulla on täysin sama aika. Kokeillaan vielä. Lähtee nyt. Tarvitsen olla vähän jäljessä. Mutta katsokaa nyt näitä kuvia. Pikkuhetki. Mitä kuvia? Missä? Mennään nyt kun laitan. Mitä vedän? Sano ensin, että katon. Kattokaa nyt niitä. No, se nyt tulee laitan. Se mä laitan vai. Perkele. Anna perus sinne. Katsokaa nyt niitä kuvia sinne. Minä hetken. Otakaa kaksi kanttia. Enemmän kuin kaksi. Mitä sitä sanottiinkaan siinä? Missä se täällä on? Potokontest. On kyllä hyvän näköisiä. Koska se toi menee ulpeen? Ei mä tiedä, tekeäs mä huomenna. Joo, 9. päivä jotain. Mä olin just silleen, että niin kun mä meinasin laittaa jo siitä mun kurlista, mut sit mä ajattelin, että hei, mäpä ootan, että tulee ne kunnon varusteet ja kuortterit. Oliko se tanssisysteemi niinkö joku vitsi? Ei kai. Ei kai, ne tanssii, jos on jotain... Jos on jollain... Niin. Okei. Okay. Disko-lisko. Aika tässä ylösnousussa, niin... Tuo potku on ehkä vähän turha mun mielestä. Se on tavallaan turha, mutta tavallaan se on kuitenkin kiva. Et se niinku näyttää kyllä hyvältä, mutta niinku, se riittäisi kyllä, että se olisi vaan se tosi nopea pystyy nousu. Kuka toi Aada tossa on? En mä tiedä, kuin niin. No kun se on pyörinyt pitkä aikaa tässä meidän vieressä. Se vaan pyörii meidän. Jaa, tää pyörii. Tää on aika munalentunut, mutta ei ihan basic, tiedätkö? Jostain tynnyrikieltoista sun muuta näissä... kuvissa. Joo, mäkin kahtoin aiemmin, että aika perusjuttuja, niin... Ja sitten vedän tuotteen trill-kuvan, niin aina kerrottuun joukosta. Näinpä. Mikä noista olisi niin kun... Mä ajattelin tota Venä... Mä rakkaan sen. Pistän kanssa. Tää mietin noita kahta ekaa, missä näkyy toi meidän koko porukka tolleen. Joo. Ja sitten jos sienen liput, niin voisi ehkä olla se. Mihin panit?
tänne. Uskon, että tuo ensimmäinen on kyllä parhaimman näköinen. No sitten kato, sienoissa ainakin saisi ne liput. Niinpä. Tehty. Sitten mä pystäisin tyylin klubiin ikäiseen. Mä ajattelin näitä, mistä joku näistä, mistä ollaan läheltä, ehkä kuvattuna. Mun mielestä tuo, missä niin kun mä oon etusijalle, sitten on tartsani, että sinä, tiedätkö, ei laita niitä lippuja ollenkaan ja rajaa se vaan tommoseksi, tiedätkö, pieneksi. Kun siinä on hevosten naamat tolleen hauskasti. Niin tää, onks tyylin tää alin vai toi, mikä täällä on tää ei, keskellä? Ei se keskellä sitä niinku pari ylempänä se. Missä ne hevoset on tosi lähellä. Tämäkö? Pistin vesimeloni. Joo, just. Vesimeloni. Tuo viimeinenkin kyllä aika hyvän näköinen. Niin no. Hyvin paljon hyviä vaikutuksia. Tai se olisi ehkä silleen rajattu just sen aikaa, että sä teet pieneksi kuvaksi. Niin. Teit niinku tavallaan mitään ylimääräistä. Joo, mä teen sitten klubi IG. Tämä kuvana liikkuu tällä spinnillä tämä hevonen. Tämä ei tee spinniä paikoille. Ja etekä, eihän harvemminhan ne, onko se lipitsa ainut? Kyllä vähän. Lipitsa ainut, joka niinku ei liiku ollenkaan. Kaikki muut liikkuu jollain tapaa. Ei se muutenkaan yritä peitepyöriä nopeasti, niin mysykkö samassa kohdassa. Miten sä sait? Pitäisikö sanoa vaan tuossa? Spinnin suuntaan. No sitä suuntaa itessä ei voi vaihtaa, mutta se, että mihin sä liikut, niin se pystyy vaihtaa vähän. Aika tämä arska oli siinä. Ja sitten se, että mihin suuntaan se pysähtyy, se hevonen. Sen sä pystyt niinku sillä lailla säätöön. Pitäisikö mennä vetään parit radat? Jotenkin meinasin. Pitäisikö käy kouluttaa? Pitäisikö aloittaa muurista? No ei, aloittakaa täältä. Tehkää nuo radat ensin. Jos sä nyt ootat sitten. No, joo, ei mulla ole mitään kiirettä. Mä oon tässä 2 tuntia oottanut. Ei oikeesti. Mulla niinku vasta kävi mielessä, että niin, mun piti kouluttaakin saatana, mutta ei sillä nyt mitään. Et kouluttanut sitä nuolta. Jumalauta, mitä vittua. Eikö onnistu? Se ei ottanut sitä nuolta. Ai ei. Se pystyy vaan. Kehtaakin. Älä. Joo. Tiedän, mitä teen huomenna. Editoin kuva. Heck yes. Onneksi meiltä tuli vapaa päivä. No niin. Kun ensin mun piti mennä töihin niin kun ennen sitä mun tikkien poistoa. Mut sitten Lasse luuli, että se on mulla tänään. Tai se kotipäivät ja sit se totesi, että hänellä on kyllä kuskit. Heidän vaan helpommin pidetään mulle vapaa päivä. Sehän on kiva. Mä oon silleen, no sehän ihan niinku sama. Ihan sama mulle. Huomenna tulla töihin. Mä joka tapauksessa tuun Tampereelle, mutta käy se näinkin, saa nukkua. En valita asiasta. Älä. Oi! Ei, hei, seis hevonen. Moi. Onks mä ainoa, joka vihaa tätä viimeistä rataa? Joo, mä en tykkää siitä kans yhtään. Mä en tykkää niin kun pujottelusta. Kun toi varsinkin tossa, kun mennään ton sillan alitte, kun se on niin kapea. Juttu, kun on yhteenkin heinäpaljen, se kimpoo se hevonen johki, ja sitten kimpoo taas lisää, ja sitten se jämähtää, ja sitten maailma romahtaa tyyliin melkein. No niinpä. No se ei oo mikään rasee, se on vittu pingpolli. Just pingpong sitä. Oi, nyt stop. Nyt loppuu tuolla. Miten tämä liittyy westerniin yhtään mitenkään? Niin silleen mä ymmärtäisin, että jos siinä ei olisi mitään esteitä, että se olisi vaan se niinku heinäpaalirata. Ja sun pitäisi niin nostaa se niinku tietyssä järjestyksessä. Tai niin niinku sama kuvio, mutta ilman hyppyjä. Kun se olisi voinut tehdä kuin niitä tynnyrin kieltoratoja tai näitä pujotteluita, niitä eri versioita. Jos on nyt tässä semmoitteen jonkun. Kun ei tehdä vaan siis ihan niin kuin pilvimpimeen.
Jep. Mitä nämä lampaat tässä radalla tekee? Vaan on. Mutta katsomus on sitä sitten vetää tiekkö sillä tavalla, että... Mutta ne vois mennä istua. Eikö sinne pysty mennä istua? Mitä helvetta? Ei. Mitä vitsi? Mitä? Mihin ei voi mennä istua? Tuohon katsomaan. Miksi se siinä sitten on katsomaan? It's broken. Ja borken. Mitä muuten sanotte sitten kisasta, minkä mä linkkasin? Sitten Tressakin. Joo, se kyllä vaikuttaa ihan mukavalta, että jos niinku... Tiedätkö, vetäisi jollain ihan, niinku, ihan basics, tiedätkö, että vetää vaan sen silleen, tiedätkö, hyvin, että on treenannut ajatukset, niin ihan niinku... Mm. Semmoinen se huvin vuoksi. Siinä. Siinä pystyy mennä neljällä, niin... Hekiä. Just semmoinen, että käydään nyt vähän, tiedätkö, näyttäytymässä tyylisesti. Tekemässä jotain kivaa. Jep. Mennäänkö mä muoriin ensin? Ei niitä kisat. Eikö siinä olisi kaikista järkevintä? Joo. Vai tosta viikirallat ja... Niin. Miten sä nyt haluaa? Joo, siis Daniel tulee käymään illalla tässä. Tulee kertoa mulle, mitä oli keskustellut keskenään. Niin sit mä oon asian suhteen vähän fiksumpi. Daily training. Onko se tää? Eikö se? Eikö se ole ihan sama millä aloittaa? Tämä on verran aikaa. Mä en kaikki nyt täällä peruuttaneet täällä hevosilla. Kaikki niinku peruuttaa tätä spinniä. Jep. Mutta toisaalta ne on varmaan ne niinku hienommat asiat näistä liikkeistä. Mm. Kerrankin hevonen, joka oikeasti osaa peruuttaa. Älä. Tai, no se, tai kun ne on vielä kuitenkin tehty, niin tiedätkö, otettu huomioon just toi lännenratsastus. Onko se just niin, tiedätkö, suoraan siitä? Jep. No kyllä, että niinku lusitoinnoille oli kans aika hyvä peruutus. Niillä on kans hyvä kukkään niistä. Tai joskus on semmoinen, tiedätkö, suora, että ne ei käännä sitä päätä yhtään. Just se mua eniten ärsyttää noissa kaikissa se, että ne kääntää sitä päätä. Kun sitten sitä ei sais, niin ei sais kääntää sitä. Tai sillä Tai silleen, no tietenkin joku poni, niin siihenhän nyt on ihan samat kääntäjät, niin, se vai ei niin, joku kouluhevonen, niin sit se on heti silleen, niin. Miksi? Mut täällä ei oo sitä kolmatta rasea. Eiku neljättä. Ei ookaan. Ei ookaan enää. Yhdeksellä seuraavaksi. Oottakaa nyt, kun mä teen vasta toista. No niin, tehdään mekin. Hei, Appa. Hep! Törmäsitkö? Se hyvä! Voi ei. Mun sokeripoika ei hypännyt. Sokeripojalla ei riittänyt sokerit. Jalat ihan hapoilla, saatan. Onko se vaan siitä, että mä oon viimeisen viikon vetänyt noilla... 15 levelisillä, mutta tää tuntuu niin hitaalta. Varmaan tuntuu. Ei perkele, miksi tonne me? Mennessä Loreta ensi, herranen aika. Mä oon kyllä VM ja mä oon vaan ihan klubikamoista näihin nopeampiin kisakamoihin. Hirve! No nopeemmat! No, perkele. No perkele. Mä painan toisiin klubikamoihin. Kyllähän sekin. Vähän tuolta tsiikkuut. Herran Jumala. Aita. Apua. Häiti auta. Ja voitko mennä siitä tolkkien välistä? Kiitos. Hyvä. En. Mä tykkään näillä kanssa siitä, että se häntä ei ole ehkä semmonen... Tai tiedätkö, kun nää juoksee täysiä, niin se ei oo semmonen suora tappi. Vai että tuo niinku heiluu ihan kunnolla. Joo. Joo. Vittu vanhoja kuutien hevosten hännät. Ei saatana. Joku tyyli riisihäntä. Ai että, oli ne kyllä hienoja hevosia silloin. Oli ne kyllä aikamoisia. Paremmasta ei tiedetty.
Siin voiko hevoset oikeesti näyttää hevosilta tässä pelissä? Ei saatana. Oikeesti ajattelin silloin, kun noi riisiläiset oli ainoat, tiedätkö, eri maalliset. Joo. Minä. Ihan oikeesti. Näkee, missä muut menne. Mutta mä muistan silloin, kun ne andut tuli ekaan kerran. Joo. Mä olin niinku just saanut niinku Star Riderin sen niinku tän lifetime just kun ne tuli. Ja teko oli se, tiedätkö, että saa, tiedätkö, jotain 2 tonnia S-seitä. Oli sille, ei saatana, mä voin ostaa valkoisen andun. Mä pelinkaan ton radan tässä. Sieltä kun mä siis siinä mun 1.5 tunnin tauon aikana väsäsin meille radankin. No niin. Mä ajattelin, että mitäpä, minä olen tullut aikaa, niin mitäpä teen mitään. Mikä turhia. No niin, nyt mulla on 3-levelinen. Nice. Tai siis joku helppo, sit täällä on mulla flowi laitettuna. No niin. Kyllä mulla ei ole klubikomia enää. Törkeet. Kamalaa. Pistetään nyt sitten takaisin. Kuulutaan joukko. Edustetaan hei, kato klubia nyt kerrankin. Kerrankin kaikki on. No, kai. Suurin osa kerrankin on onnais. Kerrankin joku oikeesti onnellissa. Näkynä silleen yksittäisiä, ehkä silleen niinku 5 minuuttia tehnyt ruudit tehtävät ja sitten niinku. Joo. Se vaikka yhdessä vaiheessa, tiedätkö, mä oon just niinku käynyt kouluttamassa, että mä oon silleen, oh hello, mitä appa tekee täällä, mutta sitten siellä olikin sukautunut tilille, mä oon silleen, mitä? Se vaan silleen, että joo, mä tulin vaan kouluttaa. Okei. Okay. Mitäs oikeesti kun nyt aloittaa pelailla enemmän? Ja just niinku alkaa treenailemaan taas ja tämmöstä. Mm. Joku ois aika. Vähän oltu nyt niinku laiskoja tässä. Sitten mulla on seuraavan kerran taas koneella kunnolla, kun mä pääsen koulun penkille opiskelemaan. Joo. No oot sitten kun sillä niinku pystyt. Niinpä. Joo. Mulla itellä on nyt niinku mitään muuta kuin aikaa, kun mä oon vittu sairaslomalla, mun ei tarvitse tehdä edes mitään koulujuttuja vasta. No itelläkin on noin työvuorot aika vitu helppoa, kun ei oo mitään. Ei oo. Asiakkaita ei juuri paskaakaan. Sitten justiin viime viikolla oli sille, että ei vittu uudet niinku länkkäkamat täytyy säästää JC:tä. Sitten sai sen 10 tonnia. Sitten niitä ees vittu tullu. Sitten hyvä, kun mä ostin kanssa niitä uusia länkkäkameja, mitä tuli silloin viime viikolla tai milloin tulikaan. Yeah. Niin. Sitten mä ostinkin ne, mistä ei saanut mitään niin kuin swiftnessia tai mitään. Mä olin silleen, mitä? Joo. No, nousut olisi silleen, olisi ollut kivat vaihtaa noita sapsien tilalle. Tai kun olisi saattet enemmän näyttävämmät. Mutta kun ne ei sovi väreiltään kyllä yhtään. Ne. Ei sovikaan. Musta on liian harmaa ja se ruski on liian vaala. Jep. Kaikki niinku pielessä. Silleen niinku kuitenkin ne Iberian style hanskat menee tosi hyvin sen paidan niin kanssa, menee. Kun siinä on se ruskea vyö, niin se on just samaa sävyä, mutta sitten. Oho! Ainut mitä muuttaisi ehkä olisi niinku ne mustat chapsit, jos tulisi niinku vielä mustemmat chapsit. Niin. Kertokaa niin mulle, just mitä housut silleen vähän. Mitä mä ostin? Mitä ostit? Mä ostin sitä kananruokaa sieltä Ranssilta. Mitä mä teen sillä? Niin mitä aju? Kato Googlesta. Mitä kananruokaa? Siellä on chicken feedi. No syötä hevoselle. Ei sitä voi syöttää hevoselle. Se on se yksi juttu siinä, miksi on, niin kuin kaikki on silleen, että mitä vittua sillä tehdään. No voiko se pistää pöydälle? Tiedätkö, kun sä menet niin itse, tiedätkö, noin kahviloihin? No mutta jösses. Tulee tästä kisasta ulos, niin vittu slaidaan suoraan tähän. Hello! Niin, no, sille ytryis. Hello, I am here. Siis
siis laittaa miten pöydälle, mihin pöydälle? Tiedätkö, kun on kahvila, kun sä ostat niitä herkkuja, niin teksillä. Siihen pistäis niinku... Kananruokaa. Söis itse siitä niinkö? Mä olen nyt käydä ostamassa kananruokaa ja testata. Tämä asia nyt häiritsee. Missä mä en saa testata? No mihinkä me lähdetään tosta? Silvu on varmaan lähimpänä, niin... Niin siihen... Siellä ei ole kahvilla, mutta siellä tuo jossain te pöytiä, missä se täällä on. Onko se tuo ruokakaupassa? Joo, oli se siellä ruokakaupassa. Satasin linkki, jessus. Kallista. Kallista paskaa. Siellä se tarvitsee mennä. Mä kävin heti ostamassa sitä kananruokaa. Mä taidan tietää. No. Kerro. Mä kävin kokeilemassa sinne kanalaan, mikä siellä on, mutta ei onnistu. Ootteko te yhtään kanaa vielä vienyt tuota? Ei. Mä veikkaan, että se liittyy siihen. Aa. Mä oon karannut, että niitä ruokitaan, että ne tulee. Koska siinähän tuli niihin yksilöeläimiin, nehän sanoi, että jotkut vaan niinku tarvii ruokaa. Ja lampaathan yleensä olisi tehty, jos tarvii ruohoa. Noissa niitä ei tarvita. Noi on kanoilla. Et ne kanat ei tuu ilman tuota kananruokaa. Saattaa se kyllä olla ihan järkevä selitys. No niin, eli siis minne me mennään? No me ollaan Stevellä, niin tossahan on silvulla joku pöytä, jos haluat sitä kokeilla. Koska kun ne selitti sitä, että jokut eläimet seuraa, jokut on tosi itsepäisiä, niin sitten jokut vaan niin kuin syö. Ja koska siellä on kananruokaa, niitä kanojakin siellä voi... Joo. Se on pakko olla niin. No se lehmä ainakin oli hyvin itsepäinen, kun se lähti sinne sahalle seikkaille. Se saatana tulee silleen, takaisin siellä. Aaset tulee perässä, lampaat sun täytyy tiedä, mennä sieltä perästä päin ohjata lehmistä, mä en tiedä. Joo. Lehmät on vittupäitä. No näköjään. En kyllä yhtä hita. Ja kanat ilmeisesti ruokitaan. Lahjotaan. Se kyllä niin kuin olisi ihan lahjotaan seuraava. Joo, ja silleen no, ihan hyvä, että niin kuin... Just se, että sun pitää keksiä, että miten sä teet sen tehtävän loppuun, ja niin kuin, että se ei ole vaan, että sä vaan teet sen. Niin se ei ole vaan silleen, mene tänne, tee näin, vaan se on silleen, että sun pitää oikeasti itse niin kuin miettiä sitten sitä. Sitten ne eläimet pitää oikeasti etsiä. Niin. Joka on tavallaan vittumaista. Toisaalta jos tietää se alue, niin se ei ole kauhean vaikeaa löytää. Niin, kyllä sitten niinku... Tekaan kerran kun etteli, oli vaan se, missä vitussa näitä on. Onneks kohta mennyt niin kauan aikaa, että ne on YouTubessa videoina? Tämä on jo tehty Instagramissa kuva, missä näkyy ne pisetty pisteet näillä sijainneilla. Ja koordinaatit. Kyllä se ne oikaas ihan järkevissä paikoissa, tiedätkö joku... keskellä peltoa, niin totta kai se on jossain keskellä peltoa saatana syömässä läskipaska. Niin, tässä siellä omenapuutteella. Joku aasi sillä aina makaamassa. Niin, silleen, että ne on kuitenkin yleensä ihan järkeviä, että ne ei ole missään puolessa välissä dundulin tietä. Jäämässä vittu auto alta tai jotain. Hope so. Oi, vähän tuo ruske on nätti. Teinkö mä taas virheen, kun mä ostin tämän? Vitsi, kun mua harmittaa nyt, kun... paistaa aurinko, niin... Voi tartsa. Tämä sekin tuommoisella niinku haaleruskeella varusteella tosi hyvän näköinen. Voi, mulla menee rapahaa paljon rahaa. Mun pitää ostaa vielä tuo ja sit mun pitää siitä yhdestä just sanoin, mitkä tuli sinne Jorvikin ne hevoset, niin mun pitää sieltä käydä se ruske ostaan kanssa. Niin paljon ostettu. Se pakko ostaa. No kun mä ostin sieltäkin mustan ja sitten mua nyt kaduttaa, että mä ostin mustan. Se on kyllä paha, että jos rupeaa kaduttaa. Älä. Olis mun edelleen vituttaa se, kun tuli mustangit ja mä ostin sen ruskeana. Ja vaikka sitä ennen mä aina ajattelin, että mä haluan mustan mustangin, jonka mä nimeen tiedä, kun sen leffan mukaan. Joo. Sitten kun ne tuli, ja sehän on ihan pinkin musta se mustangi. Sitten mä ajattelin, että se on tyyly, se mustan ton ruskea. Jep.
Ja nyt sitten tietenkin haluaisin sen musta. Sitten pari päivää sen jälkeen silleen, ei vittu, mitä mä teen. Minkä leffan mukaan sä olisit sen nimennyt? Sen Tyttö ja Villivarsa. Aka Flika. Joo. Niin se olisi vasta se Flika. Pretty girl. Tää otsatukka kyllä hulmaa aika reippaasti näillä. Se hyvä, kun mä olin vähän huolissani, kun siinä trailerissahan se menee siitä otsasta läpi. Se otsatukka. Niin mä olin vähän silleen, jäiks jos ne ei korjaa sitä, mutta onneksi ne korjaa sen. Kyllä se olisi aika hyvin korjaalle, jos niin kuin tiedätkö julkaisunkin jälkeen. Joo. Just miettii niitä vuonna sitten häntää. Jep. Et menisi siinä kauan, mutta kyllä ne sitten lopulta sen tiedätkö muutti. Niin silleen tarpeeksi asiasta valittaa, niin kyllä se, siihen jotain muutosta tulee, mutta... Ja Arabian niittenhän ne muutti kanssa ne etujalat, ja ne oli ihan järkyttävät. Jep. Sitten varmaan ei se varmaan helppo otti, silleen, että tosta noin vähän koodaan. Että ei se varmaan ole niin yksinkertaisesti, mitä sitä ajattelee. Joo, se ei todellakaan niin. Kestä niin kuin sitä 5 minuuttia, mitä ihmiset ajattelee. Mm. Sitten tiedätkö, kun... Ja sitten vielä niin kuin lisätä peliä. Mm. Silleen. Mut silleen, tiedätkö, miksi kun... Miksi tämä voisi joka paikassa kääntyä yhdessä siinä radalla? Se on onneksi ei. Koska se olisi liian OP. Ei saa champit olla liian helppoja. No, käytäköhän se vegapuni? Siihen niin kun, tiedätkö, kun se hyppää, niin joo. Vai vaan silleen, kun teen tota este, että kun se tuli, kun se ei se aina hypännyt sillä lailla. Mm. Vai sitten, mitä vittua nyt tapahtuu? No, miettikää nyt, jos yksi semmoinen olisi semmoinen, joka kääntyy tosi nopein, niin joutuisi sitä aina opettelemaan, että apua, miten tämä toimii. Mm. Toisaalta sitten kaikki käyttäisi vaan sitä. Teikö kaikissa kisoissa ja muissa. Voisi käyttää sitä vegaa jossain, tiedätkö, missä on jotain käännöksiä, niin vetäisi sillä vittu seuraava tsemppi. Se on muuten aika hyvä idea, että joku kokeilee, että... Koska se kyllä ainakin siinä esteroidaan, niin se nopeuttaa ihan vitusti sitä. Ja sitä ei tarvii niinku paljon edes, tiedätkö, kääntää, että se kääntyy koko sen tarvittavan. Mennäkö tehdä pupuradan? Meinaan. No mutta... Jäädätään vähän papuja. Mitä leveliä sieltä on? Levelisiä te ootte. Mä en saa puhua enää suomea. Ihan 3:n lopussa. 4:lla. Mäkin jo 3:n lopussa, mutta miksi te ootte niin paljon nopeampia kuin minä? Meillä on eri kamat. No joo, se voi kyllä vaikuttaa. Se on pupujen keräämisessä, ei taaskaan mitään järkeä. Ne pitäisivät omat tunkkinsa, saatana. Älä törmää, kiitos. Pysähtyy. Tää on kohtaa outo, kun tää niinku, ei pysähdy siihen kuin seinään. Joo, se niinku tarvii vähän totuttella vähän, että siihen, että kuinka pitkälle se oikeasti menee sen pysähtymisen jälkeen. Mä ehdin varmaan tekemään noin silvurradat justiin. Sitten mä kyllä pitää antaa koiralle ruoka ja menen katsomaan salkkarit ja... syömään. Vieläkö joku kattoo niitä? Hei! Ei ne jatkuisi näin kauan, jos niitä joku ei kattoisi. Sen takiahan niitten niinku aina... Aina löytyy appa, joka kattelee aina. Aina löytyy joku appa. Joo, perkele. Poliisi epäilee. Surmatuksi väitetty irakilaismies onkin elossa. Suomi sai miehen tapauksesta langettavan ihmisoikeuspäätöksen. Mitä? Mihin te menitte? Marlölle. Okay.
Niin sanoko uudestaan? 10 minuuttia sitten ollut uutisissa. Katsotaanpas. Mä saanut korjattua tuon hevosen. Se näyttää hevospeilta nykyään. DNA-kotivihkeet. Gigantin kevättalosta. Miinen ja Samsungin tuotteet... Mitä on gigantin kevättalosta? Ei helvetti siinä. ...ja Samsungin kuivalla pesukone vai kolme sinnyksi. Se ei pitäisi kostaa. Mun tarvii ostaa mennä pesukoneen. Tähän tää on kyllä niin, niin tiedäkö tämmönen viharakkaussuhde kehittymässä. Mä en sen tiedäkö unohtaa, että se on tämmönen valmis. Sitten kun se niin tiedäkö rupee kattelemaan sitä enemmän, niin sitä on silleen yö. Voit olla musta. Konkreettisin asia, josta tänään odotetaan päätöksiä, ovat... No, tää ei oo kyllä oikea lähetys. Siinä tulee juttua siitä irakilaismiehestä. Mikä täällä on sitten tulevana niin, tässä? Täällä seisoo toimittaja säätytalolla. On tässä odotettu kesäjärjestäjien, tapahtumajärjestäjien on saatava täällä tieto mielellään hyvissä ajoin ennen kesän festivaaleja. Tähän mun näin saisi korjata. Jep, me just aiemmin Sukan kanssa siitä puhuttiin. Paskaanko se näyttää semmoiselta perunasäkiltä. Mittaa Rami niinku yhtäkkiä seksyä. Kyllä, miksi et sä voi vaan istua siinä? Se, että niinku tässä käynnissäkin huomaa, että se ei niinku yhtään mene tuossa hevosen mukaan. Niinku istuu paikallaan ja hevonen liikkuu alla sille mitään. Se, toi hevonen vain niinku elää tuosta niinku mato. Se näyttää koomiselta, kun pitää kameran paikalla ja tuo hevonen liikkuu ihan saatanasti, mutta tuo perse ei liiku mihinkään. Eikä sen takia Rianon pistää meidät tekemään niitä kaikkia harjoituksia koko ajan, kun me ei vittu osata ratsastaa vieläkään. Silleen, joo sä oot, niin kun sulla on taikavoimia tälleen, mutta vittu sä et osaa ei ratsastaa. Niin se, jos sä tiedät nyt sun taikavoimia, osaat käyttää ne, niin vittu, miten ratsastaa vihdoin? Racetrack. Se yritän nyt. Kysymysmerkki. Häh? Racetrack. Kysymysmerkki. Joo, joo. Isojen yleisötapahtumien rajan. Sieltä se tulee startsyn. Jos oikeastaan mä teen tän enää ja ehkä mä annan sen ratkaan vetää. Sit mä lähden. Joo, niin mä teen. Täältä mä annan sille. Joo. Mä skippaan silmurakat. Pystyy vaan. I have the power. God damn. Niin mä suunnittelen, että mä pidän mun kämppään kaksi peliluolaa, niin mä suunnittelen. Sitten me puhumme sitten Joonaksen, niin se toi vaan silleen, tee silleen. No, se, kuka estää? Se, you can! Se, kuka ei vittu estää. Ei kukaan. Vittu, jokaiselle pelikoneelle vittu oma luolansa. Onko sulla kuinka monta huonetta siinä? No, kolme huonetta. Juna. Plus olkkarikeitti. Se on niinku ihan kunnon kämppä. Se on ihan niinku pientä yksiä niinku. Se yksi. Mut toisaalta mun kämppä on mun pelihuone, joten... Koska se on vaan se... yksi vitun huone. Mut se, jos minä kerran kämppän ostan, niin mitä yksiä rupeaa ostamaan? Maneesi. Yksi meinas maneesille, niin mennään maneesille. Joo. Hyvä toinen. Joo. Okei. Okei. Se asia kunnossa. Täällä joku, se joku ihminen. Siellä on ihminen. Sillä siellä oli semmoinen kypärä päässä, mutta siellä olikin hattu. Siellä on. Vittu, se on niin hyvä meini. Kuka se muuta oli se, mikä oli aikaisemmin puhelussa? Se on Laurin.
Ei ollut klubissa samaan aikaan. Ei. Joo. Mä oon vaan kahtanut mun striimejä tosi kauan. Joo. Varmaan oikeastaan koko sen ajan, kun mä oon striimannut. Mä ajattelin sitten, kun mä muutan, niin mä saan sitten kaverilta toisen näytön. Kun se osti uuden, niin mä saan sitten siitä sen vanhan. Nice. Niin ajattelin, että jos rupes ehkä itsekin striimailla jotain. Pelivideo. Ehkä. Voisi striimata semmosia puhutaan paskaa videoita. Joo. Tai sitten ehkä sun editoi jotain ja sitten samalla vaan puhuu kaikkea paskaa. Mm. Se olisi kyllä. Mä varmaan ehkä rupean tekemään semmoista. Sen tavallaan haluan tehdä videoita, mutta sitten ei jaksa motivaatioa riitä niin oikeasti tehdä kunnon editointeihin. Niin. Joo, itsellä vähän sama, että niinku mulla ei riitä motivaatio tehdä siihen editoinnin opettelemiseen. Mä riittää klubivideoihin, vaikka kuinka, mutta sitten jos nyt itselle vaan tehdä huvin vuoksi, niin jotenkin ei. No joo, mulla taas niinku ei vaan riittäisi muuten vaan, että mulla on niitä meemi-ideoita vaikka kuin vitusti, mutta sitten kun ei osaa editoida, on silleen, että no mä en jaksa oikein opetellakaan. Sitten jää vaan ajatuksen, sitten vaan silleen, ehkä joku päivä. Jos alkaa kuvailla, onko sitä meemi-videoita, sitten niitä on syvinkin pistää IG. No olisi kyllä hyviä just jotain semmoisia 30 minuutin just se boss bitch. Just joku kompilaatio vaan jostain hienoista asuista ja jotain muuta paskaa. Ja sanoa se, että no, se on siinä, olkaa hyvä, meemi. Samoin nimi tuli läpi, mä katsoin tässä vähän aikaa sitten to... se Meloni-video. No se pörmä. Mitä se on edelleenkin hyvä? Se on just klassikko. Vittu mä vedän julkiseksi sen mun omalle kanavalle. Kannattaa kyllä, se on kyllä maini. Koska mä voin. Ehkä muuttaa sitä introa vähän sen silleen, että se ei ole MC, mutta se on vaan niinku Meloni. Tämä sattuu olemaan MC:n kanssa tein. MC:n kanssa on yhteistyössä. Sattumoisin. Jostain. En kyllä tiedä miten, mutta... Jostain syystä. Poistamaan se MC:n logoista taustat. No, mutta siellä en osaa sun tekemään videoita, kun ne rupeaa siitä sitten enää valittaa. Ja en mä tiedä, ehkä jos ne ei niinku halua, että niitä äänet kuuluu. On kerran luvan antanut niihin ääneihin, niin... Niin. Toisaalta. Ja muutenkin ne parhaat kohdat on kuitenkin ne, missä mä meen mulle siellä. Niinpä. Se on niinku... Sitä sanotaan Peuran Veloneksi syystäkin. Älä. Vittu kuvittele, jos mä olisin normaalisti. Just niinku se paras osa on niinku... Niinku sehän paras osa on niinku se loppu, se meidän, tiedätkö se? Se vitu. Niin kuin vanha sä oot. Sä Edorttu ja mä Jesuka. Niin se vitu, kuin vanha sä oot. Äiti, isä, mä oon hetero. Ei. Aivan. Tai 16. Tää sitten ne huume kohta kyllä ihan paras. Mut sitten kans kyllä ne yksikään. Vuoden sitaatte. Mut sitten kyllä kanssa niinku, mitä mä nyt täällä, meloneita vain hiplailee. Mä en tiedä miksi, mut mä aina hajoan kanssa siinä Dortsboy-kohdassa, mä en tiedä yhtään, että miksi. Se on vaan, se jotenkin tiedätkö ne, vaikka ne itse sanankin se, kun tiedätkö ne menee se sun hahmo ja sitten ne kaikki tiedätkö ne zoomit. Mm. Niin se jotenkin tiedätkö, ne vaan niinku, vaan tiedätkö niinku sopii. Niin, se on niinku, se on vaan se... komediaa. Tai koomista. Ja silleen, että jos ei tiedä sitä Dorttua, sanotaan Dortsuks. Niin sit se olisi vaan silleen, että mitä vittua se oikein sanoo ees. Tai sitten se, kun se tulee ne kaksi kertaa vaan peräkkäin. Oi vittu, se on aina silleen, että mitä vittua mä ees olin puhumassa siinä. Se on tiedäkö selvästi ihan eri kohdissa, tiedäkö sitä tuntea. Mut sitten vaan silleen, että miksi mä oon tehnyt sen kahdesti just samalla lailla? Älä. Se on se pieni äänenpaino niin erilainen, mutta muuten on niin ihan samat. Tai silleen, että se niin kuin... sanoo samalla lailla, se painote on vaan eri silleen. Mitä vitsua. Mä muuten vasta nyt täysin, että mä teen näitä vineratoja syytäkin. Jäit puhumaan paskaa. Älä.
pitäisi harrastaa useamminkin. Mä kanssa tykkään siinä vanhassa Moonien trailerissa, missä se oli se yksi kohta, missä mä tulin siihen ja vedän pystyyn. Ja sit, tiedätkö, se on siinä semmoinen tosi hieno ja eeppinen, mutta sitten se normivideo oli, oi! Tai sehän on, se alkuperäistä ääni on sitten, että sä hyppäät. Sitten mä tein sen editoin sen siihen. Ja sitten vaan silleen, että vai, miksi? Se kyllä ihan vitun huvittu oikein. Hoi. Nyt se on hyvä, kun mä otin ne parhaimmat sun äänet, tiedätkö täältä? Ja sitten se on just silleen, että ehkä hirveästi monet muut siellä ei pitänyt pitää random ääniä. Missä on Tartsan? Tossa tuli vasta. Pitäisikö meidän odottaa? Ehkä vähän. Ettekö te mene sinne puutarhaan? Ei. Ei. Ei, nyt ei pysty. Pitää kuota uusi melonivideo. Se nyt käy mulle kuospailla, mutta täytyy tässä. Sitä välttämättä ei tarvi kuvailla, ottaa vaan klippejä mun striimistä, saatana. Totta! Ekstra säästy. Sponsored by Peura Place. Miten jaksanut kuvata nämä materiaaleja? Sehän käykin itseasiassa kätevästi. Olin sieltä kaikki. Ainut vaan, että mä en tiedä, että miten sä saat ne sitten, että pystytkö sä itse lataamaan jotain tai muuta, koska mulla ei niinku videoversiota niistä itsellä oo. Mun mielestä pitäis pystyä. Kun ne teekö jää sulla tonne tolleen. Joo. Ne pitäis pystyä lataamaan sitä. Ja tai sitten mä vaan... Usko, että ne jostainkin pystyy. Tai sitten mä vaan kuvaan teekö näytöstä. Sekin toimii. Tai, niinku. Tai silleen mä ennenkin teekö. Jos mä oon tehnyt jotain teekö muita osavideoita, niin... Mä oon kuvannut tiekkö jotain YouTubesta. Joo, joo. Nyt siellä on just tiekkö kaikki ekstra päästi. Mitä kaikkea... Mulla tuli mieleen yksi juttu, mikä oli silleen, että jos tuo olisi ollut Meloni-videossa, niin se olisi niinku kuulunut sinne. Mä en nytkään muista, että mikä se oli. Niin se oli se... Me laitettu sitä kasan. Silloin... Tai sitten Meloni-video, hän oli se. Miten me ei kehattu pistää vielä sinun kasalle niin uusia senne? Jep. Olisiko ollut tiekkö niin... Niin meidän mukaan. Se oli kyllä ihan vitun veemu, mutta ei, mulla tuli niinku semmonen mieleen, mitä mä sanoin tosi useasti, mutta mä en muista yhtään, että mikä vittu. Ei, se oli se ehkä jopa 3. Kun mä sanoin sitä vittu koko ajan, se oli kans just semmonen, että tää kuuluu meidän videoon. Mitä siitä vaan tekemään, jos siltä tuntuu. Tää menee kaikille... katsojille, jos te haluatte jotain videoedittejä mun striimeistä tehdä, niin siitä vaan. Ei mä tein sitten katsottu enemmän. Just kans tiuu tämmönen tiekkö kesä. Joo. Hommeli taas. Täytyis kyllä säätää, että kun mä en jotenkin tiedä, niin kun alkuun mulla oli, kun mä kuvasin, niin mä tuin niin kun kaikki tiun pelit äänet, kaikki niin kun puhelutte äänet ja niin kun oma ääni. Sitten jotenkin jossain kohtaa, mä en tiedä mitteikö me jotain asetuksissa, vai miten niin kuin tapahtui, että ettei niin kuin noitten tiedäkö puheluiden ääniä tallentanut. Sitten tuli mun ääntä ja tallentamaan vaan siellä, niin mitä vittua. Silleen anteeksi vain, mutta mitä? Jossain kohtaa vähän perehtyä asiaa ehkä. Eihän sillä kiirettä ole. Ei. Ei. Muuten huomasin yhden kivaa jutun näillä. Neillä ei ole tässä no. Niinku mallissa ei oo hevosen kenkiä. Niinku tiedätkö jollain glydeillä esimerkiksi on jaloissa kengät, niin tosi kivan näköinen, että niillä toinen, mikä olisi ollut hieno, niin olisiko noi reinin kengät. Tai kun nehän on, mitkä käyttää oikein reiningissä, kun tekee liukkumisähdyksiä, niin ne olisi otteet leveämmät. Joo. Täyttää enemmän tota, tiedätkö... kavio-osuutta, miksi sitä sanotaan. Jep. Silleen ehkä, että jos jossain tiedätkö, takajaloissa ehkä ja sitten etujaloissa ei ollenkaan. Mutta toisaalta se on kyllä ihan mukavakin, että niillä ei niinku ole kenkiä. Niin no. Toisaalta se olisi kiva, jos taisi silleen, että sä laitat hevosen kengät, niin sitten hevosella tulee ne kengät pois, niin sitten hevosella ei ole. Se olisi kyllä aika kova. Mutta varmaan ehkä mikään helpoin tehdä. Ei, et ei usko, että se on niin pieni yksityiskohta, että sitä ei niinku niin. Siihen kiinnitä huomiota.
Hyppäharri. Hyppäharri. Sitten on monen sulle porukka. Ne on kaikki siellä kentällä. Niin tää Glowlux. Se oli muuten hyvä, kun mä katsoin sen Super Racerin sen liikevideo. Joo. Ne vetivät ihan hyvin. Kun sille vähän ehkä tottuna. Että Suomi katrilupit ei ole niinku sitä silleen tiekkä. Niin tohtu siihen, että muunissa vedettiin vittu niin monta kertaa, kun piti, että siitä tuli täydellistä, mutta... Ylipäätään kun katsonut muuten treenejä, vähän tuntunut siltä, että, niinku, että vähän niinku eri kaliberi. Se oli niinku, se oli oikeesti niinku hyvin onnistunut. Jep. Ja veti niinku oikeesti hyvin näitä. Oho! Oho! Kuspista. No nyt sä teki tolloin sitten. Kyllä näkin ihan ok vetää. No silleen, että niinku... No, nyt tuli just vähän huonompi kohta, täskö ne veti? No, toisaalta voihan se olla, että hyvin. Jos jollakin menee vähän huonommin tai muuta, niin ei se niinku aina kerro siitä, että miten menee. Mene. Se on enemmän, tiedätkö, videoissa huomaa paremmin, koska silleen, niin sä voit ottaa monta kertaa sen saman liikkeen sun muuta. Tässä niinku siinä videossa niinku huomaa se, että kuinka tarkka niinku, että haluatko nähdä oikeasti vaivaa siihen. Niin. Jos haluaa nähdä vaivaa, niin sitä oikeasti ottaa monta kertaa. Sen takia mun ja videot aina oli niin hyviä, kun sä aina pakotit meidät tekemään niistä täydellisiä. Nimenomaan oli. Niin. No shade, but your videos are shit. No, en mä tiedä, en mä kattonut niiden uusia videoita. Onks niiltä se tullu mitään? Kaksi uutta on tullu. Tän niinku nyt tuolla uudella. Joo. Se kansainvälinen, se ratavideo tuli. Ai niin. Niinku. Kyllä mä muistan, että mä taas... Niin joo, kyllähän mä kattoin sen, kun mä haukuin sitä niiden flowita. Niin osannut tehdä sitä. Sitten on hyvä, kun mä kommentoin siitä, mutta ne poisti mun kommentin. On se siellä vielä. Ei, mutta mä kommentoin sitä aiemmin jotain. Vähän samalla lailla, mutta vähän enemmän vittuilevalla, niin sitten oli... Aa. Ei, ei. Pystyy vaan. Kehtä. Te tiedätte, että minä olen oikeassa. Älä. Jot silleen, että miksi ne muuten ne poistaisi. No toisaalta mikä siinä? Mikä siinä, jos menee tunteisiin heti? No hyvähän meidän on huudella, mutta toisaalta ne menehtii niinku parhaimman kuvaajansa, parhaimman editoijansa ja neljä hyvää, mitä näitä on, kisaajia. Kisaajia. Niin. Te kyllä joskus kahto niitä vanhoja ratoja. Tykkö se missä, yksi missä on se... Mikä se on? Greyhound, se biisi. Mikä sopii siihen tosi niin hyvin. Niin se, eikö se ollut tyyli se eka? Joo. Tiedätkö, missä on just se täydellinen flowi. Niin sitten sitä, kun katsoo sille, ai että. Niin kun katsoo niitä nimiä aina, niin sitten on sille, ai niin, on melkein aina samalla porukalla. Sitten kun huomasin ne parit, onko se viikon vai kaksi viikkoa, niin mä en niissä ainakaan ollut mukana. Mä en musta ollut yksääkään. Niin nehän oli... En muista. Onko? Ei, kyllä mä oon ainakin yhdessä ollut. Mut en muista, että olinko mä niissä niinku... Yleensä mä oon tunnistanut ihan hiuksista. Mistäkö ei johtu? Ei, oikeastaan näitä punaisia mä rupesin oikeastaan käyttää vasta nyt Metal Dancereissa kunnolla. Sulainen... Joo. Yleensä käytiin enemmän niitä blondeja. Mutta munasta kyllä mulla yleensä oli. Yleensä niinku huomaan niissä liikevideoissa enemmän. Mitä nuo hevoset, mitä näillä on? Eks no, noita lipit? Onks ne lipit? Mikä? Lipit. No pulla hepat. Bulle bonne. Ketä noi on? Jotain. Glowwars. On aika iso klubi alusta alkaen ollut täällä Aprikoisessa.
Oh, jos me osallistutaan siihen kisaan, tai sanotaan näitä osallistutaan siihen, niin jos vähän porukkaa tulee. Jep. Tosin ei meitä ole paljon näkynyt onnellissakaan. Että... Niinpä. Ja meillä on kaikilla vähän mennyt motiin nyt niin kuin viime aikoina, niin kuin viimeisen, no oikeastaan tämän vuoden puolella. Mm. Oikeastaan sen jälkeen, kun lähdettiin muunnesta. Nee. Mutta toisaalta ihan ymmärrettävää, meni muutenkin vähän maku. Meni vähän maku. Meni maku, kovittu paskaa. Mm. Vähän kritisoit, niin saatana saat paskaa niskaan, niin mä olen perkeleesti. Mm. Oikeastaan jos joku oikeasti katsoo tämän striimiä, etteikö jaksaa katsoa tänne 3 tuntia asti ja huomaa, että me puhutaan täällä teistä paskaa, niin hei! Sanokaa meijalle terveisiä tai jotain. Onko se vielä, onko se vielä omistajana siellä, en mä tiedä. Eikä sehän piti ottaa taukoa kai jossain vaiheessa. No, onhan se nyt. Eihän se. En mä tiedä. Eihän se lopeta. Ei se lopeta, mutta taukoa piti. Taukoa piti. Aina sitä tauolla voi olla. Aina sitä tauolla voi olla. Määrittelemättömällä tauolla. Mm. Mutta toisaalta silleen, kun miettii, tiedätkö, just nytkin mulla on globaali auki, niin täällä on vitusti, tiedätkö, haluatko käydä klubi, ollaan Katrilli, bla bla bla, niin silleen, että meillä ei kuitenkaan niin kuin, ole mitään kiirettä hankkia vitusti uusia ihmisiä, että me ollaan vaan silleen, no ei. Me vaan hengaillaan. Ai, ja mä oon pakko vastaa toi ruskea. Rupeeko vähän hinku iskymään? Vai vähän? Niin. Mä oon kuullut kääntänyt tämän näytön niin, että mä näen vaan kehenlaisen tosiaan. Jaana tuli tuolta. Annot siinä ehkä, että nuo jalat sais muuttua tosta mustasta ruskeeseen vähän hitaammin tai silleen, että se olisi semmonen... Mm, se on vähän tommonen. Näyttää enemmän sikalta. Ei haittaa. Se on just hyvän näköinen. On se kyllä hyvän näköinen. Hyvä perusruske. Hyvä perusruunikko. Kaikki tulee kattoo tätä apua. Stay siellä meni, minä haluan katsoa sinun hevosta. Ajattelin nyt kun katsoo näitä, näitä kun ne tekee jonoa, niin tuli vähän ikävä. Tulihan sitä pientä kaipuuta. Lähdetäänkö vetämään? Nyt se lähti! Nyt se lähti. Niin lähti. Ai ai. Mm. Uskon, että me ei oikeastaan ehkä voitais nyt, varsinkin tällä hetkellä, mainostaa enemmän sitä, että meillä on drill tiimi. Koska nyt on tullut ihan vitusti kaikkea, että niinku Katrilli juttuja. Niin olisi silleen, että hei, meillä on drillii. Westernii. Kiinnostaisko? Hyvä siihen, kun tullut nyt se oikein se Discord siellä drillille, mä oon silleen, vittu. Mä en ehtinyt tuomaan sitä lajia enemmän kuin muutenkin se. Fifi. Siinä perkele. Mutta toisaalta tuo on kuitenkin semmoinen, että se on niinku international. Niin, niin se tekee siitä vähän silleen, että okei, no, yes. Se on vaan hyvä, mutta se vähän... Mä en tiedä, mitä mennä tekee. Jos jonkun videon ennen kuin joku muu enemmän sitä rupeaa tiekkä. Mitäs? Te haluatte vetää mukaan drilliä? Joo. En minä nyt ehdi. Hyvä. Talkkarit alkaa. Kyllä sä ehdit vähän aikaa. 3 minuuttia. Pakko. Mutta kun kouluttaminen? Mutta kun talkkarit. Huomenna vois. Sä voit katsoa ne ruudusta myöhemmin. En voi. Mikä se on se palvelu? En. Katsotaan huomenna. Pitäis muutenkin kyllä oikeesti katsoa ne, tehdä ne uudet listat niille, noitten tasojen mukaan ja sitten parit uudet lisätä. Pidetään huomenna drillipäivä. Joo. Okay. Pidetään. Koska mä oon 12. Mulla on 12. Drillia, aprilia. Siihen menee joku 20 minuuttia, sitten mä käyn hallin kautta tehdään ehkä se työsoppari, ehkä. Joo. Mä käyn kuitenkin siellä, mihin mä oon just silleen. Ja sit sukka pääsee varmaan kans, jos sietään huomenna. Mm. Tai ainakin se pitäis, kun ei siellä torstaisin ollut mitään. Mm. Tänään keskiviikkoisella on ollut ratsastus ja... Tiistai, ei ole tullut mitään. Kumpi pahempi, vehnä vai sokeri? Riippuu miten. Missä kontekstissa?
Niin. No kyllä se vehnä periaatteessa, niin kuin silleen... Sokerillähän kukaan ei allergia, mutta vehnällä voi olla. Tulen. Eiks nää olla... Mut joo, nyt mä menen. Hyvästi. Huomenna. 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 Tuukko sä vielä kouluttaa vai? Joo, mä voisin tulla. En voi. Peruna. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Peruna. Siis aina. Tommoset kamat. Joo. Milloin? No, mä oon ollut näillä jo vaikka kuinka kauan. Nää on niinku ne, millä mä olin aluksi. Ah, okei. Okay. Sä oot vaihtanut kampaustakin. Joo. Se on niinku... Milloinkohan mä ekaa kerran käytin tätä, oli varmaan siinä, kun me tehtiin Appan kanssa sitä teaser-traileri klubille. Niin tiedä, kun mä tein ne western-osat, niin mulla oli siinä just nämä. Niin. Joo. Okei. Okay. Sitten westernien kanssa monesti käyttänyt sitten muuten. Joo. Joo. Jasper, perkele. Se on sille vähän harmi, että monet näistä radoista on just semmoset, että näissä pitää hyppiä. Tiedätkö, ei vaan voi olla niinku semmosia ratoja, missä voi vaan niinku periaatteessa mennä matkaratsastusta tai jotain, you know. Aha, niinpä. Olen positiivisesti yllättynyt itsestäni. No. Olen jaksanut tänään kouluttaa hevosta niin, että se on saanut jo Noni. En muista, koska viimeksi olisin näin pitkään jaksanut. No, se on sitten hyvä uusi tapa. No joo. Ja sitten kun yksi menee käymään, niin on vaan sille. Mä noksaan tein pariin, niin se on ihan jees. Jep. Varsinkin kun on tullut noin druidijutut, niin voi tehdä niinku niitä päivittäin. Niin. Vai sitten mä en jaksanut, enkä kerennyt nyt niitäkään. Voimme käydä kyllä ne tekemässä. Joo, käydään vaan. Tai niin kuin no, tehdään täältä kollista ensin, ettei tarvii rampata ees takaisin. Joo. Väsyttäis. Iskeekö väsy? Joo. Ainoa tai sitten tietenkin, että mun pitää ennen 9 lähteä käymään kaupassa, koska se menee 9 kiinni. Joo. Onko se pitkä matka kauppa? Ei, se on ehkä 500 metriä. Joo, en mä tiedä, no, kuinka pitkä se oikeasti on, mutta se on ihan vitun lyhyt matka. Joo. Se menee 10:ltä kiinni, mutta tarjoukset alkaa 9:ltä. Ehkä ne, että niinku 30% ja sitten on 60% ja sitten on silleen tavaraa. Joo. Meneeköhän se karkkienkin kanssa samalla lailla? Kyllä se niinku kaikkien tavaroiden kanssa menee, mutta yleensä siellä ei niinku karkit oo mitenkään niinku 30% alennuksen, ne harvemmin tiedätkö, on siellä niin kauan. Joo, kun tuossa mun lähikaupassa, siis mähän kävelin keskustaan kauppaan, ja mulla olisi tuossa parin saman metrin päässä kauppa. Joo. Siellä oli viimeksi, kun mä kävin, niin ihan saakelisti karkkia, niissä oli 30% lapu. Kyllä se yleensä mun mielestä sitten niin kuin, että se, että niin kuin on 60% viimeisen tunnin ajan, niin kyllä se mun mielestä toimii niin kuin kaikilla 30 tai niin kuin kaikilla alennustuotteilla. Joo. Ainakin tuolla niin kuin... Mutta se on kyllä 11 asti auki. No sitten pitää vaan mennä 10:ltä. Tai silleen, että niin kuin menee ennen 10, mutta niin kuin menee 10 jälkeen kassalle.
Joo. No, juoksit sitten ohi. Ai ai. Näillä tulee kyllä olen kiva vetää drilliä. No joo. Paitsi että mä ostan vielä sen ruskeen, en halua käyttää tätä. Mm. Se olisi kyllä hyvä, jos kaikilla olisi eri värinen drillihevonen. Aa. Tai silleen, että en mä tiedä mitä sukka meinaa ostaa, mutta jos se ostaa tämän palominon, niin sit mä voisin käyttää sitä tiikerijalkastani. Niin, ei tiedä, sit kun tulee ne seuraavat värit. Mm. Ja sitten kun taas tuonne appiin rupee tulla niitä hevosia, niin... Sinne ilmeisesti sinne appiin tulee se Blue Rowan. Elikkä se, mitä on musta pää ja jalat ja sitten semmonen siniharmaa vartalo. Joo. Mut sen nyt näkee sitten, mutta toisaalta onhan siellä niinku vielä ei ole tullut edes sitä tinkeriä, sitä valkosta. Joo. Niin se kai oli semmonen, että sen pitää tulla appiin, mutta se ei ole vieläkään siellä silleen, saa nähdä kuinka kauan kestää. Joo, mäkin oon oottanut, koska sinne tulee uusia hevosia. En sit tiedä, että johtuuko se siitä, että se on niin erilainen se appi vai mikä siinä on, vai haluatko ne vaan niinku ootatuttaa? Joo. Eipä sitä koskaan tiedä. Ottaa riittävän pelin sisältä hevon. Menee kauemmin kouluttamiseen. Näinpä. Niillä on kyllä tosi hyvän näköiset nämä juoksuanimaatit. Niinku... Monesti näillä hevosilla on silleen, että niinku on yksi semmoinen askelaji, josta ei niin paljon välitä, että joku tiedätkö, asia tökkii vähän se. Tiedätkö, että jalka tuossa ja takajalka menee vähän oudosti tai muuta vastaan, mutta niillä ei, niinku, en ole ainakaan huomannut mitään semmoista. Joo. Sitten se, mikä se on se rotu, mikä siellä Jorvikissa? Knapstrupperi. Joo, just se. Niin mua häiritsee, kun sen takajalka, oikea takajalka lonksuu. Oho. Sehän pysähtyy. Joo, siis se kun se juoksee se hevonen, niin se sen oikea takajalka sillain vähän niin kuin lonksuisi polvet sille. Aa. Mua häiritsee enemmän se, että sillä on käytetty kaikki niin kuin Andun animaatio, että se ei haittaisi, jos sillä olisi niinku osittain niinku joku yksi andulta joltain toiselta, niinku että sillä olisi eri roduilta liikkeet, niin. Kun ne on kaikki yhdeltä ja ne on vielä andulta, sitten on vaan silleen, että no, mitäs helvetti. Joo. Tiedätkö mitä? Mä olisi päästy nopeampaa tuolta toista kautta. Mitä toista kautta? Tuolta vuoralta vai? Niin. Ei mitään tietoa. Mä en edes muistanut, että sinne pääsee lolla. Mä kävin siellä vaan se, mikä valoratsastuksen aikana, ja sitten ei ole käynyt siellä ollenkaan. Joo, en mäkään ole siellä käynyt sen jälkeen. Ei kuin tuolta ei saanut tehtäviä, kun täältä sain. Ja se aina menee tuolle ekalle muijalle silleen, että hei, anna mulle kisoja, ja sitten on silleen, hetkinen. No niin. Väärä muija. Alkaa niinku ihan oikeesti väsyä. No joo, pitäis jotain iltapalaa keksiä. Leipää. Kello. Syö leipää. Kello tulee kohta 8 ja mua väsyttäjiä. No ei se mitään, kyllä muakin väsytti eilen jo 8 aikaa ja sit mä heräsin tänään 9. Joo. Menin nukkuun joskus 9. No siis joo, yhteen väliin mä menin nukkumaan sillain, että mä menin 8 nukkumaan. Ja mä heräsin 5 ja 6 välillä. Niin, no, se, että menee aikaisin nukkuun, niin tarkoittaa sitä vaan, että herää aikaisemmin.
Niin, ja ei mitään. Tarvinnut... Niin, ei tarvinnut ikinä herätys. Eikö sitä niinku normiyhteiskunnassa ollessa, niin se toimii paremmin, että tiedätkö, menee aikaisin nukkumaan ja herää aikaisin, kuin se, että menisi myöhään nukkumaan. Niin. Vieläkö sinulla on striimi päällä? Joo. No. Joo. Nyt alkaa itsekin mä sitten. Hei, apua. Pärkele. Ai niin, se kiertää täältä. Se kiertää kaikista hassuhauskoista paikoista. Joo. Hei muuten, nythän meillä on, kun sieltä yhdestä tehtävästä sai sen lasson, sen satula laukkukoristeen. Jep. Apalohan taisi ollakin tänään se jo. Ei se koko ajan tainnut sillä olla mukana, mutta kyllä näytti ainakin, että sillä on se mukana. Oli sillä, remmi. Joo. Pitää käydä hakemaan vielä satulalaukkuja se. Mm. Tässä kyllä ihan mukava, että ne tekisi niistä niinku ihan oikean satulalaukun näköisiä, että niissä olisi ehkä joku naru, mistä se selvästi roikkuu siitä satulasta kiinni tai muuta. Niinpä. Joo, ja eiks... Onko mä ihan väärästä, vai onko niinkö, käyttääkö noin... Siis mä oon jossain elokuvassa muistaakseni nähnyt semmoisen molemmilla puolilla. Joo. Semmoinen olisi kyllä aika hieno. Varsinkin niin nyt, kun tiedätkö, on noita... Noilla, mitkä näin nyt on, tinkereillä oli ne... Siellä on se... Yksi tinkeri, jolla on se valjat päällä, tiedätkö? Niin niistä vaan ottaa se perseen päällä oleva ja laittaa siihen laukut kiinni. Toimisi ihan hyvin. Niin. Joo, ja olisi kiva, jos tähän tulisi myös semmoinen, että pystyisi mennä niin valjakkonakin, että ei tarvitsisi ratsastaa. Silleen, että joo, että valjakolla sä et pysty menemään maastossa, mutta kuitenkin, että niin kuin niin. Pääsisi menemään. Niin. Mihinkäs seuraavaksi? Mennään käymään siellä druidien luona. Jeet. Se ei ole täällä se traileri enää. Mäkin olin tulossa sinne. mä en ikinä niinku käytä tätä traileria, niin sit aina silleen, että missä se nyt olikaan. Vittu, olen tyhäm. Mikä se on englanniksi? Mikä? Druidpakko. Joo. No niin onkin. Voi olla, että mä saan tänään ehkä jopa ne tehtävät. Kyllä. Kolmasta enää puuttuu. Mistä tehtävistä? Siis niitä missioneita. Joo. Mä oon saanut, siis mä oon paljon sulla pisteitä siinä. 9400 taisi olla, tai jotain. Joo. Jotain sinne päin. Joo. Mulla on 11700. Joo, että sä oot päässyt jo niitä tekemään. Joo. Ne oli vittumaisia. Mä voin kuvitella. Pysykää erossa musta. Tämä on yksi kohta tässä näiden vitun haamujen väistelyssä, missä sä voit vaan seisoo paikallasi ja odottaa, että ne niinku tulee vähän lähemmäs. Joo. Mun pitää katsoa sun striimistä sitten. Missä kohdassa? Vähän yli puolen väli. Hei. Hei. Hello. Saavuin paikalle.
Tai niinku silleen, että hetken pystyy seisomaan paikalla ja sitten lopun aikaa pystyy seisomaan paikalla. Ja mä oon silleen, että ei tässä oo mitään vaikeeta, sä vaan meet ravia, kunnes sä voit seisoa paikallasi. Sitten mä oon. Druiditehtäviä. Koulutellaan headboy. Joo. Ja kurkkaa spämmi siellä. Appa laittaa vähän kuvia. Voi ei. Tuolla. No niinku noin vaan. Sitä vaan sitten oottelee siihen loppuun asti. Missä on spam tuolla? 50, yli 50 viestiä 11. maaliskuuta lähtien. Noniin. No onpas nyt. Nyt on hienoja kuvia. Ja ne oli kyllä tosi hyviä kuvia, mitä appa sai otettua. Mm. Toi musta on kyllä tosi nätti. Kun meillä on kaksi palominoja ja kaksi mustaa. Ja sitten puhuttiin, että tartsani aikoo ostaa sen ruskean, niin mä ajattelin, että riippuu siitä, että minkä sä ostat, niin meillä kaikilla on sitten eri väri. Mä ostan mustan. Tai mä mietin vähän, että sen mustan tai sitten sen vaaleimman, tai se joku vaalean väliltä. En ole ihan silloin mitään väliä, että minkä ostaa, mutta niin. Tuo näyttäisi hauskalta, jos kaikilla on eri väristä. Niin. Ne on ollut ne mun kaksi vaihtoehtoja, että kumman ostan. En ole päättänyt, musta on ehkä kivempi. Se on kyllä hyvän näköinen, jos ei sitä häntää lasketa. Se häntä on nyt ihan hyvä. Se on ihan ok, mutta se voisi olla parempi. Jep. Voisahan se toki. Jaha. Mitäs? Okei. Okay. Stabukaat. Nonni. Pahoittelemme teknistä häiriötä. Mä en tuu stopuun, mä menen rakentamaan Simsia. Mä kuunnan tätä hallituksen ilmoitustilaisuutta tässä samalla. No joo. Mitäs siellä ilmoitellaan? En mä tiedä. Hei, hyvä kun sanoit. Mä avaan kans. Joo. Ensi viikolla sä tietää, miten koulut auki. Oikeesti? Tai miten jatkuu, joo. No niin. Mä toivon, että jatkuis kesän asti. Mitä? Aika jees kyllä, jos jatkuu. Toivon, että jatkuis kesän asti. Ai tää tilanne, niinku että ei tarvis mennä kouluun. Mä taas haluaisin. No kun mulla on vähän, mä kestän, että olisahan se ihan kiva nähdä kavereita, mutta toisinaan taas sitten täällä on niinku, saa vähän miettiä miten opiskelee, eikä ihan tarvi nukahtaa sinne tunneille. Jos nyt ei kaatuisi. Mä en ymmärrä minkä takia meillä ei toimi Ousan sivut. Mikke? Seuran sivut ei toimi. Aha. Ei mitään tehdä huomenna se Zumba-juttu. Voi ei. Mites ratsastais? Hyppäsin pekulla. Noni. Se oli taas sellainen keskivertotunti, että tiet onnistu ihan miten joo, mutta kun se jää tosi herkästi pohkeen taakse, niin vaikka yritin ja yritin, mutta se silti jää joissakin esteiden välillä pohkeen tai sitten se vaan mateli ja paikat ei onnistunut ja meh. Olisi voinut mennä paremmin. Niin. Huomaatko sä, on kyllästynyt vähän. Herra Jumala! Tuossa on hyvin pieniä toimia, henkilöitä, niin sitten on niitä kuntien järjestämiä tukia. Sitten on hyvin paljon niitä kulttuuritaidepuolen toimijoita, jotka on omaa luokkaa. Pistä kuulokkeet. Kysymysmerkki. Ministeriö pystyisi. Silleen ei pahalla, mutta mua ei kiinnosta. Näin. Niin se ei häiritse. Jee. Kiitos. Ja siinä muuten mitään, mutta kun se kuuluu niin kovalla, niin sitten on silleen. Joo.
Sori. Ei mitään. No niin. Rakennanko talon vai otanko pohjan ja siihen sitten säädän itse pihan ja kalusteet paikalleen? Try again. Jos kolmas kerta toden sanoit. Nyt ei kuulu teille, eihän? Ei. No hyvä. Hienoa. Tässä pitää oikein niinku muullekin juosta. Pikku kotikamaa paketti, tais niin kiva. 10 maksais. Rakennat pikku koti. Seura, sä voit käyttää traikkua. Mitä? Sä voit käyttää traikkua, vink vink. Miks mä käyttäisin traikkua? Kun tää menee tohon Everwind-vieltseille, niin se ei oikein auttais mitään. Jos tarvii jonnekin tosi kauas mennä. Niin. Kotitallille ei saa otettua pikappia niitten aikana. Se on tyhmä. Tää on sitä kyllä sekä ihan järkeenkin, että ei pääse, koska sit se on silleen, että no jos sulla on kotitalli siinä ihan vieressä, niin sit se on vaan silleen lol. Jep. Toimiva netti nyt hitaasti. Kun et toimii niin hitaasti. Why is this so slow? Mä käyn rasvaamassa kädet. Pieni hetki. Se oli helppo. Vähän luulin, että tuossa olisi ollut paljon vähemmän aikaa, mutta... I'm back. Tervetuloa takaisin. Thank you. Set the horse. Minne mun pitää nyt mennä? Tonne. Mikäs se on? Se erakko. Hermitti. Hermitti. Niin onkin. Niin mä oikein menossa. Ei saatana. Ennen kuin mä noin lähes lakeilla, mun piti mennä tuonne Druid Paddockille. Olen viisas. Eipä se haittaa, vaikka ei olisikaan täysin viisas ihminen. No joo. Elämä ei ainakaan koskaan ole tylsää, jos ei ole niin viisa. Totta. Mä voisin haluta ton kaupunki elämää paketin, sitten vaan pyörit ja vuoden ajat.
ja yliopiston. Saanko mä tämän nyt valmiiksi? Mitä sitä... Siis mitä ruuttaa? Mitä? 2 minuutissa Firko. Joo, terve. Mitä ruuttaa? Ai se on tuolla. Tuo on hyvä, että sanoit, että pystyy käyttää tuota traileria, koska mä en lähde 2 minuutissa juoksee Firkoon. Toivottavasti mä en nyt mene harhaan. Toivottavasti ei. Ai mitä? Me harha. Oh. Koska se ei siinä muuten varmaan olisi mitään, mutta kun jos hän niin kuin feilaa, niin ei pääse tekemään sitä uudestaan. Niin. Niin silleen, niin. Mitä katsoa, onko mun huomenna mitään? Niin joo, me puhuttiin, että jos me huomenna... Joo, nappa laittoi viesti. Just meinasin sitä, olen että... Olen tervi aina sanoa mitään, mutta... No jos ei tule mitään, niin... Ja huomenna ei oo mun ruokapäivä, kun mä tein eilen ruoan. Joo, ehkä mä pystyn. Varmaan ollaan vanhoilla hevosilla vielä. Varmaan joo. Jos mulla kaikilla ei oo ja ei oo koulutettuna, niin... Mm. Että se olisi koulutettuna, niin se ei haittaa, kenellä käy täysin koulutettuna, mutta... Mm. Tontit. 20. Täällä ei mulle mitään. Hei, miksi sä teet tommosia kulmia? Voi hemmetti. Ja kun yrittää niin kuin jotenkin järkevästi näitä tehdä, niin sitten ei niin kuin onnistu millään. Mikä toi oli? Nyt rasahtaa rusinat. Miksi? Mä teen näitä Will-O-Wispy-metsästyspaskaa ja... Ne ei oikein meinaa tulla. Silleen, että joo, tää on ihan vitun helppo, mutta toisaalta tää on kaikkein ärsyttävin näistä. Terassi stuff pack. Oh my god. Lisää tavaraa. Tuo maksaa 10. Hyi. Maksaa rahaa. Niin haluan. Mä se on ottaa kaikki nää Simsin pakit, jos saisin, mutta kun ne maksaa yhteensä. Mm. Paljon. No parempi ostaa niissä bundleissa, missä tulee tiedätkö, niin. Paljon tavaraa kerran. Ja, no, mulla on niin paljon kaikkia asioita, että nuo rakennustilan kamat ei haittaa, vaikka mulla niitä ei olisikaan. Voi vitsi. Mutta mä haluan kaikkia niitä muita. Mä oon korkea talo. Oi ei. Sitten meidän aika loppua oli. Tai jos ei toi 25 sekuntia aikaa sille. Tuntuu pahalta. Lesos. Saat hufi, se meni 7 minuutissa. Okei, okay, joo. Mitä? Saat hufi 7 minuutissa. Okei. Okay. Eponaankin oli tosi mukava päästä 7 minuutissa. Se ei ole saat hufissa, se on siellä Eponaassa siellä. Menet sinne New Hillcrestiin, niin siitä lähdet sinne rantaan. Okei. Okay. Mulla se näkyy, että se olisi keskellä. Sä oot huffi. 1 minuutti. Mihin mun pitää mennä tässä? Näkyy kartalla. Joo, mullakin se näkyy siinä, että se olisi South... Sitten kun mä menin South Huffiin, niin tota... Ja sit se ei ollutkaan siellä. Mielenkiintoista. Ui, ui, oho.
No niin, hyvä. Mulla se kyllä on tuo. Se on vaan eri tehtävä. En mahdollista. Jää täällä joku puhdella. Kuka haluaa klubiin? Ilmaisu. Miten sä teit peuraton? Minkä? Mä oon yrittänyt tätä, mutta mä en onnistu sulkemaan sitä. Tai siis... Mitä sen jälkeen pitää tehdä, kun mulla on se mittari täynnä? Häh? Tää systeemi täällä. Mä en yhtään tiedä, tehtävä. Mistä sä puhut. Tää toinen tehtävä täällä. Mikä tehtävä? Mikä toinen? The Soul Rider Energy. Sun pitää juosta sitä... Machinea päin. Ahaa! Mulla se oli tänään Eponassa. Se on niin raivostuttava tehtävä. Siis tota... Säihkyvä juttua päin pitää juosta. Joo, mulla ei oo mitään semmoista. Pissi. Okei. Okay. Mikäs sun tehtävän nimi on? Tää on se Soul... No niin näköjään, joo. Sitten toi meni nollin toi mittari. Oho. Joo. Tässä nyt tapahtuu. Voisiko mulla ottaa kaikkiin vaan tota samaa lattiaa? No. Please, hei! Mukavaa, että nämä tehtävät on vähän vaikeampia, että tässä joutuu oikeasti keskittymään siihen, että mitä tekee. Joo, mutta se, tota, jos sinun piti rikkoa se Darkonen joku asia, niin se on niin raivostuttava. Mulla jäi niinku... Jos mulla olisi mennyt parikaan sekuntia myöhemmin, niin mä olisin feilannut koko tehtävän. Joo. Et siinä on niinku... It takes time. No vitsi. Missä ei näytä enempää täällä? Siis mä oon monta kertaa tätä yrittänyt, mä aina epäonnistunut tässä. Se on vaikea. Niin on. Jee. Montako kertaa tuohon pitää törmätä? 3. Okei. Okay. Sit mulla ehkä vielä on toivoa. Ehkä. I believe in you. Tyhjä, mulla ei ole mitään ideaa, että mistä toi kes puhutte. Mä sanoin, miten? Ui, yes! Pääsit teikö? Yes! Siis ihan muutamasta sadasosa. Joo, mulla myös. Nice. Siinä tulee vähän semmoinen, oh my god, hupää, pakko juosta, hää. No aijaa. Missä täällä on etuovi? Sitä ei ole. Tuolla, mutta eihän täällä ole portaita, miten pääsee tänne. No mitä helvetti? Eiku pääkäsi sen näkö simit tuohon, jos ei ole portaita, niin ne pääsee tuohon terassille, joka on vaan tolleen matalimpana. Suka, montako pistettä sulla on tässä? Mä oon niin jäljessä, mulla on 1200... Ei kun siis 12 000 jotakin. Joo. No kun mulla on tällä hetkellä 12 009. Joo, mulla on tyli sinne päin. Ois 100 vaille, että mä saisin... Mutta mä oon miettinyt, mikä tuo on tuo palkinto. Onks toi silmälasit vai... Hiuspanta vai mikä toi on, mikä tuo seuraavaksi tulee? Mä en tiedä. Toi on hiuspanta mun mielestä. Okay. Hiuspanta. Hei, sen pystyy avaamaan tosta. Niin pystyykin, ne pystyy kahtoa. No niin. Se on panta. Joo. Sehän voisi menee ikuisuus. Niin menee. Sitten tulee 15 tonnissa tulee joku lahja. Sitten tulee taas näitä kirjoja, kirjaosia. Sitten tulee housut, lahja, kirjaosa, paita, kirjaosa. Sitten tulee laukku. Kirjaosa, sitä alkaa tulla lahja, kirjaosa, hevoselle lahja,
kirja, pintelit, lahja, kirja, satula, huopa, lahja, kirja, satula, lahja, kirja, hevonen. Se hevosen menee oikeasti ikuisuus. Eli menee, mä en saa sitä varmaan tänä vuonna ollenkaan. En mäkään. Ei sitä varmaan no, kukaan siis... saa niinku, ellei oikeasti tee joka päivä niitä. Niin. Ja siis riippuu toki, että paljonko näistä saa pisteitä. Niin. Missä sä oot, Peura? Tässä kentällä mä ajattelin, että mä lopetan striimauksen ja lähden kauppaan. Okei. Koutukauppa. Koska minulla on vähän nälkä. Ja edelleenkin tekee mieli sitä kokista. Koska olen addikti. Pepsiä. Ei pepsiä, pepsi on paska. Mä haluan tänne uudelleen, mutta mulla on niin, pepsi on paha, mutta mulla on silti yksi tölkki pepsiä. Ai ai. Sä voit postittaa sen mulle. Antakaa lapselle juotava. Hyvää vappua. Vesi just loppui. Ai ai. Tuli itku. Mut joo, nähdään. Hyvää vappua, sukka, terveisin Tartsan. Niin, että hyvää vappua. Joo. Mutta nähdään huomenna. Yes. Yes. Oi. Hei hei. Hei hei. Moikka.